Oikein paljon tervetuloa tänne Raumalle. Ensimmäistä kertaa studio täällä. Sitten on suuri kunnia saada vieraaksi kaksi suomalaista jääkiekkoon legendaa. Toinen tunnetumpi ehkä pelistä meriteistä ja sitten toinen johtajan meriteistä ennen kaikkea. Tervetuloa studioon, Pellu Ketola. Kiitos. Ja sitten Jyrki Santa. Kiitos. Mahtavaa saada teidät tänne studioon. Tässä nuorena poikana niin pääsee niin kutsutti ytimeen kuuntelemaan, mistä se urheilujohtaminen on silloin ennen aikaa tehty ja nykyaikanakin. Teillä on valtava kokemus. Otan Jyrki, sulta ensimmäinen kysymys tähän. Sulla on valtava historia. Turussa TPS-peräsimessä isoja vuosia, kultaisia vuosia. Sen jälkeen Raumalla sitten vuodet 2000-2007. Mitä tällä hetkellä teet? No, tällä hetkellä mä olen yksityisyrittäjä, tosiaan tällä hetkellä aika rauhallisissa merkeissä, kun kiinteistöalalla on puhasteltu. Nyt ei näinä aikoina uskalla hirveästi riskejä ottaa, mutta sitten on toi kunnallispolitiikkaan tempassu uudestaan mukaan ja mä olen aika aktiivisesti, tai hyvinkin aktiivisesti Rauman kunnalliselämässä. Tekijämies, olet ollut koko urasi ajan ja saanut valtavasti, voisi sanoa näin, että superjälkeä aikaiseksi, missä ikinä olet ollutkaan. Täällä muun muassa tämä areena tällä hetkellä on monellakin tapaa sinun kädenjälkeäsi tämän aikaan saanut. Tämä on niinkin upea Raumalla kuin se nykyään on. No on tämä tietysti ottaen huomioon, kuin pienessä kaupungissa ollaan. Raumahan on ollut olosuhdeasioissa edelläkävijä. Siinä mielessä, että tännehän tuli jo kolmas tekojärata vuonna 60, kolmas jäähalli, jolloin tämä tekojärata katettiin. Me ollaan ihan tässä niin kuin alkulähteillä edelleen. Ja sitten hallissa on tehty parin kolme otteeseen aika mittava remontti. Ja tämä viimeinen oli nyt sitten todella mittava. Lukko panosti itse siihen 4 miljoonaa. 4 miljoonaa, Vellu, isoja lukuja. Tuossa puhuttiin ennen lähetystä sun ja Jyrkin yhteisestä historiasta. Niin olette samaan aikaan SM-liigaseurojen johdossa siinä Ässissä ja sitten Jyrki TPS:ssä. Minkälainen historia teillä on? No tietysti me oltiin samassa liigassa, mutta kumminkin vähän eri sarjassa painittiin kylläkin, mutta Jyrkissä oli aina semmoinen ominainen piirre, että hän, kun meillä kärkipelaajia tuli, hän yleensä ne meiltä otti, että mutta hän halusi saada Suomen mestaruuden tietysti näillä pistoilla ja totta kai ne kuului silloin hankkiin. Me tultiin se tiivi toimeen, ei mitään. Mä käytin näitä vanhojen traumojen purkamiseen, nimittäin mä olin pikkupoikana intohimoinen lukkofani. Isäni oli siihen opettanut vanhana raumalaisena ja oli aina niin tuskallista katsoa, kun iso musta punaisessa paidassa seisoi kädet pystyssä Lukon maalilla. Mä ajattelin, että jollain tämä on kuitattava. Ja se oli niin kuttu payback time urheiluterveihin. Ässilläkin mennyt loistavasti sitten sen ajan jälkeen, varsinkin kun Jyrki lopetti sen ostamisen sieltä. Hyvä katsojat, meillä on tänään 3-ottelukierros, siis on kärkiottelu, erittäin mielenkiintoinen sellainen, Tappara Kärpät, ja sitten on kahden hieman hankalammassa asemassa olevan joukkueen taistelu, TPS Blues, sitten tämä meidän pääottelu, Lukko Saipa. Vellu, sulla oli näkemykset tähän kierrokseen, aika selkeät näkemykset näihin 3 otteluun, jos lähdetään lopputuloksia arvioimaan. Joo, kun mä lähden siitä, että nämä kierrokset tai nämä pelit, kun tällä kierroksella on, niin on ehdottomasti ykkösvoittoisia kaikki. Ja mä perustelen lähinnä sillä, että varsinkin Kärpät ja noi Tapara-peli, niin Taparalta on ehkä kauden tärkein peli ja mä uskon varmasti, että ne on tähän tosi latautunut ja sitä kautta tulee hoitamaan koti. Syttyy varmasti siihen tässä myös, hyvä katsoja teille, sarjataulukkoa näkyville siellä tosiaan tänään TPS Blues. No molemmat joukkueet tarvitsevat kipeästi pisteitä ja sitten Lukko Saipa edelleen sarjassa kolmantena. Se on mieletön suoritus Saipan kokoiselta organisaatiolta. Ja hintaiselta joukkueelta. Niin, tänään yksi studion isoista puheenaiheista, isoista teemoista, hyvät katsojat, on Rauman Lukon talous. Mm-hmm. Ja ei ole yhtään liioiteltu sanoa, että Rauman Lukko toimii isoimmalla selkänojalla kuin yksikään muu suomalainen urheiluseura yli lajirajojen. Pitää varmasti paikkansa, mutta aina pitää muistaa se, että raumalainen jääkiekkoväki on itse rakentanut sen selkänojan. Tässä ei ole mitään ulkopuolisia euroja käytetty. Erinomainen pointti, Jyrki, sinulta, koska tässä on kyse siitä, että on RTK-yhtiö siellä taustalla. Ja aikoinaan kaveri, joka perusti RTK-yhtiön, eikö se mennyt jotakuinkin näin, että hän sanoi, että jääkiekko on ihan hieno juttu, mutta siihen tarvitaan, jotta pystytään kilpailemaan kunnolla, niin jonkunnäköinen yritystoiminta, oikea yritystoiminta siihen taustalle. Varsinkin näin pienellä paikkakunnalla. Eihän Rauma voisi muuten olla tällä väestöpohjalla mukana tässä taistelussa SM-liigassa. Täytyy muistaa, että jos piirretään
esimerkiksi 50 kilometrin säteellä ympyrä Rauma ympärille, niin se menee Porin torille yli puoleen välin Turkuun ja puolet siitä ympyrästä silakoita tuolla merellä. Tämä on hyvin suppea tämä alue, mistä Lukko tämän rahan voi ottaa. Ja sitä varten tämä on aivan välttämätöntä, että on tämmöinen rakennelma, joka sitten on onnistuttu 40 vuotta sitten tekemään. Tämä on uskomaton. Nyt RTK siis ylivoimaisesti suomalaisen urheilun, voisi sanoa, isoin yksittäinen sponsori ainakin yhden seuran takana. 140 miljoonan euron liikevaihdolla takaa sen, että Rauman Lukko pystyy operoimaan noin 8 miljoonan euron budjetilla. Se on huikea budjetti. Vello, onko Porissa koskaan ollut mitään vastaavia suunnitelmia vai ollaanko siellä menty ikään kuin aina S-brändi edellä? No kyllähän tietysti Porissa ollaan aina oltu terveellisesti katteellisia RTK:ta kohtaan ja ollaan yritetty jonkin näköistä vastaavaa, mutta se on tämä niin aika 40 vuotta sitten, se oli ehkä enemmän otollinen kuin tänä päivänä. Tänä päivänä kaikki asiat on niin kilpailtu, että niihin on aika vaikea tällä tavalla enää päästä sisään kuin siihen aikaan tämä homma, nämä viisaat miehet, jotka tämä perustivat. Ja kyllähän näitä on tosiaan yrityksiä ollut muuallakin, ettei vaan pelkästään Porissa, mutta ne ei ole kyllä sillä tavalla onnistunut tai oikeastaan lähellekään, kun niillä oli toivomus, että ne onnistuu. Pieniä yrityksiä on ollut. Pieniä yrityksiä on ollut, mutta SC:n kassa nykypäivänä erittäin hyvässä kunnossa ja myös urheilun puoli tosi nyt tällä hetkellä SC-joukkue rämpii, mutta varmasti nousee sieltä. Jyrki, nyky TPS. Sulla on pitkä historia. 15 vuoden historia TPS-johdossa, aivan uskomattoman makeet vuodet siellä, mestaruusvuodet 90-luvun. No, ne on iso osa suomalaista urheiluhistoriaa ja varmasti ainakin itsellä nousee, oli nuori poika, silloin nousee kylmät väreet Jokerin TPS-kamppailuista. Millä tavalla sä katsot tällä hetkellä TPS-rämpimistä joka ikisestä suunnasta? Aika murheellisena. Siellä ei ole, se näyttää tietysti täältä 90 kilometrin päästä katsottuna, se näyttää varsin sekavalta. Siellä ei ole niin kuin johtajuutta, kukaan ei ota vastuuta siitä ja kukaan ei tule esiin ja sano, että me hoidamme tämän asian. Eli mun mielestä siellä on melkoinen sekamelska. Pelillisesti siellä varmaan on mahdollisuus saada asiat kuntoon, mutta nyt tuntuu, että organisaatiossa ei ole kaikki ihan kohdalla. Aika helppo kuunnella miestä, kun katsoo merittäjä, eli johtajuus puuttuu siitä. Mekin olemme puhuneet ja sitä me tosiaankin myöskin Turun suuntaan toivomme tästä 90 kilometriä. On aika lyhyt matka, henkisesti kylläkin aika pitkä matka. Mutta nyt kuitenkin käymme hetken tuolla Tampereella, siellä kaikki valmista liigan kärkikamppailuun Tappara Kärpät. Tervetuloa piipahtamaan täällä Tampereen Hakametsässä hetkiseksi aikaa. Täällä on todella mielenkiintoinen kamppailu alkamassa, kun kärkijoukkueet, Tappara sekä Kärpät ottavat mittaa toisistaan. Kolme sarjapistettä on tuttuun tapaan jaossa, mutta toisaalta voidaan kenties puhua jonkinasteista syyskauden finaalista. Haastattelussa Tapparan maalivahtivalmentaja Petri Tuononen. Maalivahtiosastolle Tappara hankki leveyttä, myös Kärpistä tuttu vestarivuosilta Andy Kiodo tuli joukkueeseen mukaan ja pelasi nollapelin edellisessä kamppailussa. Miten Andy on tullut kuvioihin mielestäsi mukaan? Erittäin hienosti ottaen huomioon, että itsekseen harjoitellut tuossa syksyn ja sitten pelasi ECHL:ssä 4 peliä ennen tänne tuloa ja aikarot muuta, mutta hyvin päässyt joukkueeseen kiinni mukaan ja saatu vähän pelaamisjuttuja ja muita katsottua ja hieno tietysti ensimmäinen peli, että sitä ennen kävi Lekissä pelaamassa yhden pelin tuossa meidän farmissa ja sielläkin onnistui hienosti. Juha Metsola on kuitenkin tänään aloittava maalivahti. Avaa hieman katsojille, minkälainen tämä pelutussysteemi tulee olemaan ja kuka teillä päätökset loppukädessä tekee, kumpi maalivahdista pelaa? No peli kerrallaan me tietenkin tässä mennään ja tietysti Jukan kanssa tässä yhdessä jutellaan, mutta Jukalla se viimeinen päätösvalta sitten on, että kumpi on ainakin kehissä. No tänään kärkijoukkueet ovat vastakkain, latausta ei varmasti tarvitse paljon haeskella. Minkälaista kamppailua Tappara-leirissä odotetaan Kärppiä vastaan? No varmasti yhtä tiukkaa kuin tällä kaudella muutkin pelit. Et totta kai Kärpät on hienosti pelannut ja maalivahti rynnässä siellä tainnut voittaa lähes kaikki pelit. Yksi tappiopeli tullut, että uskoisin, että on tiukkaa maalipeliä niin kuin muutkin liigapelit. Niin, Tappara ja Kärpät kohtaavat siis täällä Hakametsässä sarjataulukossa 5 pistettä ainoastaan joukkueiden välinen ero, eli Tapparalla on mahdollisuus tässä kuroa Kärppien sarjajohtoa jopa 2 pisteeseen. Näin, iso peli siellä tosiaankin Tampereella kyseessä, niin kutsuttu 6 pinnan matsi, voisiko sanoa tässä vaiheessa. Herrat Ketola ja Santala palataan urheilujohtamisen pariin, se on tämän päivän teemana täällä meillä. Totta kai myös isona teemana ottelu, itse ottelu, mutta ennen sitä niin yksi isoista suomalaisista jääkiekkojohtajista on tehnyt vakuuttavan jälkeen, Juha Junno tuolla Oulussa. Kommentit Vello ja Jyrki Juha Junnon asemasta ja johtajuudesta suomalaisessa jääkiekossa ja urheilussa ylipäänsä. No kyllähän se on selvä asia, että se on kiistatta
kiistatta meidän jääkiekkohistorian kovempia suorituksia, mitä on Junno Oulun suunnassa tehnyt, koska tilanne on se, että mistä sieltä lähdettiin, divisionasta lähdettiin ja otettiin koko maakunta mukaan ja nyt se koko alue on sitä luokkaa ja kun se on hoidettu hyvin, niin siellä on rahaa mistä ammentaa ja se on, vaikka se on siellä pohjoisessa ja pimeässä, niin sinne on pelaajilla tunku ja halu mennä pelata ja tietysti pojat pystyvät maksamaankin sitten vielä kohtuukorvauksia. Tämä on hyvä esimerkki siitä, mitä vahvistuksia he tänä vuonna saivat siinä. Kun ajatellaan, että Rynnäksen Jussi meni sinne ja kotipaluumuuttajia oli yleensä, tämä ei niin helposti kuin näiltä kiertoilta tullaan, niin ei aina ihan ensimmäiseksi tulla kotiin. Tämä on myös todistus siitä, että siellä asiat hoidetaan hyvin ja kaikki on kunnossa. Sitten siellä oli hyviä esimerkkejä, esimerkiksi Jari Viuhkola, jolla oli hetken aikaa hieman vaikeampaa, niin hänestä on pidetty hyvää huolta siellä. Ja nyt kiittää kyllä sitten, että yksi heidänkin ikoneista on jälleen kerran mukana, kun Kärpät on parhaimmillaan. Jyrki puhui äsken nimenomaan sitä johtajuudesta, esiin tulemisesta omilla kasvoilla. Niin Juha Junno oli enää yksi parhaista esimerkkejä siinä, että hän on kuitenkin aina... Puhuttiin tuossa kopissukassa ennen peliä. Myös vaikeina aikoina pitää tulla ulos ja ensimmäisenä ennen kuin joku muu tulee ulos. Joo, vaikeina aikoina kertoa ensimmäisenä ja kertoa kaikki. Ettei käy niin kuin tässä on nyt tapahtunut muilla elämän osa-alueilla Suomessa viime aikoina. Että tullaan rajoitetulla totuudella esiin ikävissä asioissa ja sitten lehdistö. Eihän nykyään mikään pysy salassa. Tämä media on muuttunut sellaiseksi. Ja viimeistään sitten sosiaalisessa mediassa pöyhitään kaikki asiat. Et kyllä avoimuus... Ja rehellisyys kuitenkin kuuluu tähän, ei se siedä sitä, että jätetään jotain luurankoja kaappaa. Se on just näin. Ei mitään lisättävää tähän. Jatketaan tästä teemasta ja Rauman Lukosta ennen kaikkea. Tästä ilmiöstä, mikä täällä on upealla tavalla rakennettu, niin hetkisen kuluttua nyt kuitenkin mainoskatkon kautta ja sitten takaisin tänne Raumalle. Missä on se Vantaalla taas? Nyt ollaan siis täällä Kivikylä-areenalla, Tuhtituvassa, Raumalla, kundit. Ja tähän mahtavaa, täällä myöskin paikallinen areena on myyty sponsorille. Jyrki, kerro hieman lisää tästä Tuhtituvasta. Mikä tupa on kyseessä? Tässä on kyseessä paikallinen lihajalostusfirma Kivikylän kotipalvaamo, joka nimensä mukaisesti lähtenyt aika pienestä liikkeelle, mutta nykyään sillä on 3 eri tehdasta täällä Satakunnassa. Ja heidän ykköstuotteensa on Huilun Tuhti-niminen grillimakkara, joka on melkein pelkkää lihaa.
omistajalta kysyttiin joskus, että kuihin heidän makkaras voi olla näin paljon lihaa, niin hän sanoi, että hänellä on lihajalostamo eikä leipomo. Mellu, onko sulta kielletty maistamasta raumalaisia tuotteita, vai ootko vetässyt joskus huiviin tätä tuhtimakkaraa? En syö mitään muuta kuin tätä. Suosittelen. On tosi ihan totta. Se on ylivoimainen. Kyllä, aina löytyy kaapista. Tosi hyvä. Aika kova statement. Ja tästähän on parhaimmassa tapauksessa urheilusponsoroinnissa kyse. Saadaan jopa entinen suuri vihollinen syömään Rauman pääsponsori. Mutta Ässien kauluksessa on Kivikylän mainokset. Kyllä. Tätä ei hoidettu. Hän on myös huomioinut Porin. Kyllä. Aiku hienosti. Tätä on urheilusponsorointi parhaimmillaan. Jyrki. Mitä täällä on käynyt viime aikoina yleisöä Raumalla? Olen itse siitä, en ole niin täysin kartalla. Miten tämmöinen torstai-peli on täällä vetänyt? Kyllä täällä vähän laiskalaisesti on käynyt niin kuin varmaan lähes kaikilla paikkakunnilla. Ja mä silloin aikana, niin kun Pellun kanssa ne töitä tehtiin, niin kritisoin kyllä hiukan näitä ottelumääriä. Et nämä alkaa olla niin kuin siinä rajoilla, että jos sulla on reilu viikon sisällä 3 kotiottelua, ja siinä on nyt esimerkiksi Ässät on yksi niistä, ja sitten sattuu kaikki kunnia Saipalle 3. sarjassa, mutta ei se Raumalla ole koskaan vetänyt. Eikä vedä. Niin semmoisella viikolla, kun tulee näitä, niin sitten otetaan rusinat pullasta, valitaan se paras peli. Et ottelumäärä on yksi, joka varmaan vaikuttaa yleisön määriin. Ja sitten kyllä, tämä ei ole mitään nuoleskelua, niin kuulee palautetta, että tämä ohjelma, mitä te välitätte, niin se jättää kyllä ihmisiä helposti kotiin. Et varsinkin, kun rupeaa räntää tulemaan taivaalta ja katsot ikkunasta ulos, niin ehkä sen voi nautiskella kotisohvalla. Ehkä sen voi. Tätä selitystä en kyllä tuhtituvan makkaraa nielemättä pureskele, sillä kyllähän TV antaa ison mahdollisuuden myös rakentaa tuotetta. Ja nyt kun on kiertänyt, itse olen päässyt niin kutsutti ytimeen tässä jääkiekossa myöskin kiertänyt ottelupaikkakuntia, niin se itse peli on pääosassa, mutta se on tällä hetkellä liian isossa pääosassa. Ottelutapahtumiin ei ole satsattu mun mielestä ainakaan tarpeeksi. Ja Mellu, mitä sä oot mieltä ottelumäärästä? Se on ainakin itse koen, että se on yli lajirajojen tällä hetkellä Suomessa. Ottaen huomioon meidän väestöpohjaa kaikki, niin täällä pelataan lajissa kuin lajissa ihan järjetön määrä matseja. Tämä se mun henkilökohtainen mielipide. Joo, kyllä nyt ollaan ihan maksimissa, mutta kyllä tietysti täytyy lähteä siitä, että nyt kun tämä 60 peli pelataan, niin nyt tietysti ei rasiteta enää sillä tavalla maajoukkojen pelaajia kuin ennen rasitettiin. Joo. Eli pelaajat kestää tämän homman jotenkuten tuonne MM-kisoihin saakka, että se rasitusmäärä on sieltä vähentynyt, kun siellä oli kumminkin vielä, oli se 20-30 kaveri, kun oli samaan aikaan vielä sitten tuollaisen 40-30 maaottelua vielä päälle, mutta totta kai se jollakin tavalla yleisö kyllästyy tietysti, kun niitä pelejä on 3 viikossa, mutta kumminkin täytyy lähteä siitä, että niin Raumalla kuin Porissakin niin on sitten se takuu 2-3 000, kun tulee kumminkin katsoa peliä, että se on ihan sama ketä siellä pelaa. Eli kumminkin saadaan niitä tarvittavia euroja sen kanssa, mitä kumminkin tämä peli tarvitsee. Et kyllä se, siinä on pelilaatu ja pelitasu varmasti kärsii jossakin vaiheessa ja ei ole aina semmoisia pelejä, että ollaan ihan ytimessä, mutta kumminkin se talous kumminkin tällä hetkellä on sen verran oltava vakaa, että näitä pelejä tarvitaan 30 kotona kyllä, mutta ollaan kyllä ihan maksimissa. Ollaan tapissa, Velo, sitä mieltä, että ollaan niin kuin ihan tapissa, itse olen sitä mieltä, että no, jos päättäisin, niin ottaisin joitakin pelejä sieltä kyllä ihan radikaalisti veksi. Ja jos sä sanot tähän sen, että sarjajärjestelmä on kyllä mennyt sellaiseksi, että oikein aina tiedä, että miten tätä pelataan. Kun ennen oli nelinkertainen sarja ja sitten tuli jotain pieniä välisarjoja joukkoon, mutta kyllä nykyään täytyy olla aika hereillä, että tietää, että kuinka monta kertaa. Mutta se, missä on tullut hyvä palautta, on esimerkiksi back-to-back-pelit. Siitä on tullut loistava palautta ja siinä tuli tämmöinen aito rivali-tilanne. Jatketaan tästäkin, erittäin mielenkiintoinen aihe ottelumääristä. Nyt mennään kuitenkin kuuntelemaan tämän ottelun päävalmentajien mietteitä. No ilman muuta se oli kova fyysinen peli ja jääpussa ja oli käytössä paljon pelin jälkeen. Ja tietysti vähän hintaakin maksettiin siitä, että Roni Ahonen Patrick Davis tänään poissa eilisen pelin jäljiltä. Mutta niitä totta kai pelaajat tykkää pelata ja hyvä, että tulee uusi peli heti toisen perään. Että niin, ainakin meillä pitäisi olla semmoinen hyvä tatsi ja fiilis päällä tuohon pelaamiseen. Millä aseella tänään lähdetään Lukkoa kaatamaan? No kyllä meidän pitää taas pyrkiä omaa hyvää viisikkopelaamiseen ja Lukko on viime pari peliä ratkaissut pelejä heti alussa, että on varmasti näiltä ainakin yrittää tulla heti alussa meidän päälle ahnaasti, oltava siinä valmis ja sitä kautta niin lähettävä siihen pelin mukaan, että niin heti ensimmäistä vaiheesta kovaa halua kamppailla ja tapella ja riistää kiekkoa ja taklata ja puolustaa ja kaikkea mahdollista olla sitä kautta niin hereillä siinä pelissä. Kuten sanoit, miehiä putosi rivistä. Oliko vaikeuksia koota uusia koostumuksia nyt tätä iltaa varten?
No meillä oli vielä on mukana matkassa aina ylimääräisiä miehiä, ei siinä muuta kuin asetettiin sitä ylimääräistä tai ne, ketkä oli eilen varalla, niin sitten tuohon kokoonpanoon, että niin, niin ei sillä tavalla ollut enää. Lukon peli tuntuu paranevan koko ajan ja voittoja tulee tasaisemmin kuin vielä alkukaudesta. Mitä tekijöitä löydät tämän nousuvireen takaa? Tämä pelivarmuus on parantunut. Että se on yksinkertainen syy vähän joka alueella. Tietenkin yksittäisissä peleissä on heittoa, se on ihan normaalia. Ja yksittäistä pelaajien kohdalla on heittoa, mutta noin yleisesti ottaen niin pelivarmuus tiedetään ehkä niin kuin ainakin olevinaan paremmin, mitä ollaan tekemässä. No, milläs fiiliksellä tän illan kotipeli? Se on Saipa vastassa, sarja kärjen tuntumassa hiihtelevä joukkue. Ei paljon hiihtele tuo Saipan joukkue. Kyllä eilen olin kattoon Porissa, että kyllä on ansaittu paikka sarjataulukossa. Kova haaste meille tänään, että pystytään, meidän pitää pystyä ihan parhaimpaamme, jos tästä niin kuin voittojana lähdetään kotiin. Näin. Molempi joukkueiden päävalmentajat Pekka Tirkkonen ja Risto Dufa myös tässä hyvät katsojat vertailussa. Ikäeroa ei ole niin kovin paljon, mutta sarjaottelun määrä sitten on mieletön ero siellä. Lähes viisinkertainen määrä matseja Duffalla vyöllä. Joo, Duffa on tuommoinen PTS-valmentaja. Hän lähtee siitä, että niin, hän oli Mikkelissä, niin hän lähti siellä monivuotisella projektilla, sai siellä homma nousuun, meni Jyväskylään, siellä teki kova nousu ja nyt tänne Lukkoon, ja nyt täällä on varmasti sopimuksesta päätellen, ne on tehty PTS-suunnitelmat sitä varten, että Lukko joku ajan päästä tätä kannua kantaa, ja mä uskon varmasti, että Duffa on tämmönen, että ei ole yksi eikä kaksi kautta, vaan tämmönen 3-4 kauden mies, ja sitä kautta rakennetaan sitä joukkuetta ja saadaan tulosta. Niin, eli annetaan oikeasti valmentajalle mahdollisuus rakentaa Hänen näköisen joukkueensa, ja se ei tapahdu kaudessa eikä kahdessa, kuten esimerkiksi Kari Jalonen sen IFK:ssa näytti hyvin, kun annetaan aikaa, niin sieltä se pytty tulee, kun resurssit on kunnossa. Jyrki, sitä pytystä täällä Raumalla on kuitenkin jo tovi vierähtänyt. No siitä on todella se 50 vuotta. Näetkö Vellun ilmeen tuossa äsken? Kuulitko mitä Vellu sanoi, kun käveltiin halliin sisällä, niin hän sanoi, että tämä on kurjaksi mennyt näissä halleissa. Kaiken maailman voroja käy, että täälläkään ei ole enää kuin yksi mestaruusviiri, kato. Joo, mä sanoin hänelle, että jossa muissa halleissa häviää paidat, kato. Jyrki, itsekin täällä pyöritit jo seuraa toimitusjohtajana vuodet 00-07, niin 25 vuotta on aikaa finaalipaikasta ja 88 vuoden jälkeen on tullut pari pronssista juttua tuohon mukaan, mutta ei se pronssi nyt, täytyy sanoa, kun tällä budjetilla operoida, niin ei se voi tyydyttää. No ei se saa tyydyttää missään nimessä. Kyllä näillä taloudellisilla resursseilla on tehty kyllä aivan liian vaatimatonta urheilullista tulosta, ja siinä on se pohdinnan paikka täällä Raumalla, että miten saadaan tämä urheilutuote siihen kuntoon. Ehkä niin kuin Vellu sanoi, Risto Duffa voi olla yksi niistä avaintekijöistä, millä saadaan pitkäjänteisyyttä, jatkuvuutta ja tehdään sitä työtä tosissaan. Eikä ruveta nautiskelemaan jostain yksittäisestä hienosta hetkestä, vaan tajuta, että tämä on... Siis Raumallahan kaikki edellytykset luoda vaikka millainen dynastia tänne. Kyllä. Talouden perusteella. Kyllä. Ja samalla tavalla kuin on ollut Tappara-dynastia ja Tepsi-dynastia ja Kärpät-dynastia, niin ei... Katso, että tuossa oli joku teksti, grafiikka tuossa ruudussa, että pieni seura vastaan suuri seura. Ei Lukko voi enää mennä sen taakse. Niin kuin ei se tässäkään grafiikassa sitä ei sinne asetettu. Että ei se ole pieni seura. Se on pienen kaupungin suuri seura tänä päivänä. Ja se kyllä asettaa nyt semmoisia velvoitteita ja tavoitteita, että kyllä tulosta pitää ruveta syntymään. Urheilusta tulosta pitää tulla, koska se on kuitenkin yksi juttu, minkä takia näitä hommia tehdään. Mutta voisi olla helppo kuvitella toki sitä, että jos ja kun jossain vaiheessa Lukko sen pommi räjäyttää ja sen pytyn tänne ottaa, niin siinä on aineksia Vellu varmasti samanlaiseen hurmokseen kuin mitä Porin Ässien jo ensimmäinen finaalipaikka aiheutti, puhumattakaan mestaruudesta. Kyllä, ja me ollaan sen verran ystävällisiä tuolla Porissa, että me lainataan Porin toria sitten niille juhliin, kun tänne ei mahdu sitä. Mutta tämä on näin juuri, että ensin pitää se kannu saada yhtenä vuonna, kun Lukko otti kovan nousukiidon alkusyksystä, niin tuolla käytiin sosiaalisessa mediassa ja muualla keskustelua, että onko juhlat paremmat torilla vai Anundilla aukiolla. Eli järjestys oli vähän tämä silloin. Jatketaan kuittailua Vellulta. Hieno ele tarjota Porin toria Raumalukon mestaruusjuhlien käyttöön. Nyt mennään kuuntelemaan kuitenkin Saipa-pakki Simon Backmania.
Simon, kova fyysinen matsi eilen. Joko se on saatu Koivista ravisteltua? On joo. Tänään varmaan taas tulee fyysinen peli. Mutta kyllä me ollaan valmiina. Oot jatkanut taas omaa tuttua perustuunia Saipan takalinjoilla. Mitä mieltä omasta kaudesta? No ihan ok, mutta parannettava on kyllä. Millä osa-alueella? Kaikilla. Saipa on päästänyt aika vähän maaleja joka tapauksessa tällä kaudella. Missä luulet, että se johtuu? No meillä on tiivis puolustus ja sitten hyvät veskarit, niin siinä on varmaan ne ekat asiat, mitä tulee mieleen. Pelät Pärsavilahti Nagandarin kanssa. Pituseroa teillä aika paljon, mutta ei tunnu haittaa, vaan miten kuvailet pakkiparia? No joo, yllättävän hyvää, ja vaikka se onkin ruotsalainen, mutta meillä on toiminut ihan hyvin. Yritetään pelata semmoista simppeliä kiekkoa vaan, niin ei mitään liiga vaikeeta. Tavoitteena varmasti täydet pinnat Satakunnan kiertueelta. Miten tämä tavoite saavutetaan? No meidän pitää pystyä siihen meidän omaan peliin, että pelataan yksinkertaisesti ja puolustetaan viisääjää koko ajan siinä meidän alueella ja maali edessä tiiviinä. Niin kyllä mä luulen, että sit saadaan 3 pistettä. Kiitos Simon Onemaksi. Näin sinä kuulit Backmanin. Ihan hyvä kunni, vaikka ruotsalainen onkin. Mellu, sun kommentit Simon Backmanin kaudesta tähän asti. Hän on pelannut loistavasti. Hän on yleensä ollut vähän probleemaa tuossa oma pää pelaamisessa, mutta nyt hän on niinkin korkealla pluslukemassa kuin +10. Se todistaa sitä jo, että hän on seuran ykkösmies sillä osastolla ja tekee äärettömän paljon töitä joka ilta. Ja varsinkin eilenkin niin oli tosiaan merkittävässä roolissa, kun hän voitti vaan tässä. Kyllä ehdottomasti. Ja sitten heti perään täällä alkaa nämä tunnelma tiivistymään ja me olemme nämä fanikatsomo alapuolella suoraan. Minä pidän siitä. Sitten otetaan, ei kuule mitään täällä, mutta otetaan Jesse Virtanen seuraavaksi ilmeisesti haastattelussa. Jesse, työt jatkuu kotihalli Saipa vastassa. Millä fiiliksillä? No ihan hyvin fiilikset viime pelistä. Viime kotipelistä otettiin voitto. Tänään tulee varmasti tiukka vääntö, että siellä on hyvä joukko ja vastaus pelaa hyvin joukkoon. Tasainen ilta tulos. Oletko saanut liigavastuuta viime aikoina aika kivasti? Miten omat pelit on sujuneet? No ihan hyvin, että alku oli vähän hakemista, mutta kyllä se nyt on pikkuhiljaa ruvennut lähteä ihan hyvin. Että tästä on hyvä jatkaa. Siellä on kopissa tosi kova kokeneita pakkeja. Siellä on Honkaheimoa, Mikkola, Nummelin. Ja kuinka iso merkitys sulle on sillä, että saat näiden jätkien kanssa tehdä töitä joka päivä? Totta kai se vaikuttaa, että kokeneet kaverit, niistä on joka päivä hyvä ottaa hiukan oppi. Mitkä on avainasiat Tannilan pelissä? No varmasti luisteleva joukkojen vasta, että meidän täytyy itse pysty liikkua ja pysyä pois boksista. Se on varmaan se iso juttu tänään. Kiitos Jesse Tseppi-Matsi. Kiitos. Tässä Jesse Virtasen pelaajakortti. Mitä enemmän sitä kuulet, kun täällä kuuluu huudot, fanihuudot täällä. Joo, tää on Rauman Boja-niminen ryhmä. Rauman Bojat, olen katsonut heidän hienon videon myöskin, minkä he tekivät tuolla, marssivat ympäri Rauman katuja. Mahtava faniryhmä täällä, lauma, tai fanilauma voidaan puhua jo siitä. Jesse Virtanen, minkä tyylinen pelaaja Jyrki täällä kaudella ollut Lukolle? Nyt mä olen jäävi sanomaan, mutta tämä on toinen peli, mitä mä olen tänä vuonna tullut antaa tämän jääkiekkoasiantuntijan. Meidän nimittäin Tepsis oli semmoinen työjako aina, että pelaajat pelaa, valmentaja ja johto johtaa. Eli mä en pidä itseäni semmoisena asiantuntijana, että mä rupesin analysoimaan Virtasta. Meillä oli sama SM-liigassa, mä kannoin oluet ja hän Jyrki kantoi vastuun. Ai. Hei, meillä on studio täällä aika lämpimällä, 2 todellista gentlemania. Toinen tunnettu sekä pelillisesti että jääkiekkojohtajan meriteistä ja toinen jääkiekkojohtajan meriteistä lähinnä ja melkoisesta kultajunasta tuolla Turussa. Meillä on jätetty kaikki valmiina ensimmäiseen huikeaan erään. Tää näyttää olevan oikein mukavasti yleisöä paikalla. Rauman Bojat pitää meteliä tuossa meidän korvajuurella. Ei muuta kuin selostamoon ja aivan mahtavaa meininkiä myös sinne kotikatsomoihin. Olkaa niin hyvät. Huilun tuhti studiosta selostamoon ja kokoonpanot tulevat tässä. Ensiksi vierasjoukkue Saipa. Maalilla pelaa yllättäen italialaisveskari Andreas Bernard. Jussi Markkanen tänään katselee hommia sivusta. Ykköskenttään johtaa Saipan ykköspistemies Ville Koholaidolla, Janne Tavi sekä eilen Porissa avausmaalin iskenyt Jesper Piitulainen. Puolustajina pakkipörssin kolmonen Ryan Glenn sekä Simo-Pekka Riikola. Kolmoskenttä Jokinen, Rissanen ja Patrick Davisin paikalle tulee Olavi Vauhkonen. Puolustajina Backman, Savilahti, Nagander. Kolmoskentässä venäläinen, hämäläinen ja lappeenrantalainen Leivo. Puolustajina Maalahti ja Taipalus.
Saipan nelosessa hyökkäävät uran 11 liigapelissä Joni Suutari, Markku Flink sekä Onni Toivanen, jolle peli on uran kolmas. Lukon maalilla otteita jatkuvasti parantava Ryan Sapolski, Simon Nielsen toinen veskari. Ykköskenttää johtaa Aaron Gagnon laidoillaan, 8 ottelun pisteputkessa porskuttava Ville Vahalahti sekä Jerry Ahtola. Puolustajina Lukon toiseksi paras pistemies Ilkka Mikkola ja Jesse Virtanen. Toinen puolustajapari Harri Tikkanen, Antti Aatinen hyökkäyksessä. Joni Nikko, Aki Uusikartano palaa parinottelun huilin jälkeen ja Toni Koivisto. Kolmas hyökkäystrio Janne Keränen, Juhani Jasu sekä Aki Kangasmäki. Kapteeni Otto Honkaheimo palaa sorvin ääreen parinaan Matt Generals. Neloskentässä hyökkäävät Erik Riska, Filip Riska sekä kahdessa edellisessä ottelussa maalin ampunut Olli Sipiläinen. Tom Laaksonen, Marko Kovanen erotuomareina, Tomi Niittylä ja Samuli Niskanen linjatuomareina. Joukkueiden toinen ottelu tällä kaudella. Ensimmäinen pelattiin Lappeenrannassa. Saipa voitti sen 3-1. Nyt molemmilla joukkueilla voitto alla. Ja Lukko on voittanut peräti 5 kotiottelua putkeen. Siinä on 2 kahden pinnan voittoa, mutta 5 voittoa joka tapauksessa. Saipalla 2 peräkkäistä voittoa, Lukolla 3 peräkkäistä voittoa ennen tätä peliä. Saipa kolmosena, Lukko 8. Mielenkiintoinen ottelu. Kovat verot joutui kuitenkin Saipa eilistä pelistä maksamaan, sillä Patrick Davis sekä Roni Ahonen putosivat kokoonpanosta Porin reissun jälkeen. Ja ottelu oli kaiken kaikkiaan hyvä vauhtinen ja Saipa pelasi vahvaa peliä. Painaako jalka tänään, sen aika näyttää. Simo-Pekka Riikola ottaa kiekon. Ahtola ajaa hänen kuitenkin tiukasti kiinni. Hyvällä avauksella lähtee Saipa jälleen ylittämään keskialuetta. Janne Tavi, hyvät tehopisteet. 4+11 toistaiseksi Tavilla. Näin kiekko tulee Ville Vahalahdelle. Vahalahti paukuttaa päätyyn. 494 tehopistettä Ville Vahalahdella. 1 enemmän muuten kuin veli-Pekka Ketolalla ja se kertoo sitten jo aika paljon. Tomi Jokinen ohjaa kiekon eteenpäin. Ulkopuolustus ottaa kuitenkin kiekon välittömästi. Filip Riska, Sipiläinen. Sipiläinen on tehnyt jo 6 maalia tällä kaudella. 2 niistä alivoimalla. Erik Riskan laukaus ja Andreas Bernardin torjunta. Se, että Saipa on vaihtanut veskaria tähän otteluun, se on aikamoinen yllätys. En tiedä, onko sitten kyseessä joku varotoimenpide, onko Markkasella jonkinnäköistä pientä häikkää eilisen pelin jälkeen. 23-vuotias toisen polven jääkiekkoilija Andreas Bernard pelaa nyt 13 liigaottelunsa. Ja tällä kaudella hän on ollut 2 pelissä mukana. Yhteensä vähän yli 80 peliminuuttia Bernardilla. Hän oli myöskin jonkin aikaa loukkaantuneena. Mutta 2 kuukauteen mies ei ole pelannut yhtään liigaottelua. Minuutteja on tietysti jostain saatava, sekin on ihan selvä asia. Bernard hän tuli jo 5 vuotta sitten Suomeen, tuli Lappeenrantaan, pelasi viime kaudella Jukureissa mainion kauden. Taipalus Kangasmäki vastakkain. Sami Venäläinen jää läjän alimmaiseksi ja kovaa taistelua irtokiekosta. Ville Hämäläinen menee tähän läjään viimeisenä. Kalle Maalahti on tullut kokoonpanoon tähän matsiin, tuli Roni Ahosen paikalle. Maalahti pelaa nyt 11 liigapeliään ja kauden 3. matsiaan. Hänkin on näitä Saipan omia poikia. Saipa lähtee oman maalin takaa ihan rauhassa liikkeelle. Kiekko on Lauri Taipaluksella. Taipalus nostaa päätyyn. Sinne liukuu ensimmäisenä Otto Honkaheimo. Honkaheimolta nopea avaus. Ryan Glenn ollut erinomaisessa vireessä. Hän on puolustajien pörssissä korkealla 3. Ja joukkueen 4. paras pistemies tähän mennessä. Keskialueella Lukko välittömästi kiekkoon kiinni. Raumalla tunnelma erinomainen täällä Tuhtituvassa ottelun alkuhetkillä. Tästä lähtee kuitenkin Ryan Glennin mailasta kiekko pitkänä päätyyn. Ja näin Lukko pääsee aloittamaan hyökkäysalueelta. Saipalla jäällä Ville Koho, Janne Tavi, Jesper Piitulainen. Piitulaisen tehot viime aikoina ihan tapissa. Tässä Ville Vahalainen ylivoimaa Lukon pörssissä. Ja seuraavat 2 pelaajaa puolustajia, eli jo 10. ottelunsa huilaava Petteri Nummelin vielä pörssissä Lukon sisäisessä 3. ja Ilkka Mikkola 2.
hetkenkään rauhaa Saipa hyökkää, eivät Lukon puolustajille anna. Siinä Mikkola joutuu kovaan paineeseen, pelaa Jesse Virtasen ohi kiekon ränniin. Ja nyt lähtee Vahalahti, yksi yhtä vastaan tilanne. Ryan Glenn on vastassa, Vahalahti ampuu, ampuu Bernardin maalin yli. Uudelleen Vahalahti, Vahalainen mainio syöttö Luukulle, jossa Aaron Gagnon loisto paikalla, mutta hän ei saa kiekkoa kuitenkaan Bernardin ohi. Vahalahdelta hieno tarjoilu maalin eteen. Näin Lukolla parhaat paikat, kun 3 minuuttia on pelattu ottelun avauserää. Viime kaudella Saipa voitti molemmat ottelut täällä Raumalla. 0-4 ja 1-2 olivat numerot. Oli Sipiläiseltä huolimatta syöttö taaksepäin Jaatiselle. Jaatinen takaisin Sipiläiselle. Ja tämä kaksikko veivaa nyt kiekkoa eteenpäin. Siinä kaksi todellista Risto Duffan luottomiestä jo Jypin ajoilta. Oli Sipiläinen menee maalin taakse. Siellä on kuitenkin maalivahti Bernardi jättää kiekon. Ja Vauhkonen, Vauhkoselta syöttö Rissaselle. Ketjun kolmas lenkki Tommi Jokinen. Savilahti Nagander vaikeuksissa, kiekko katsomo puolelle ja 3.35 avauserää takana. Tästä Ville Vahalahden syöttö Jänionille. Aivan yksi mies on jätetty sinne luukulle. Bernardilta tärkeä torjunta tähän paikkaan. Hän on saanut itseluottamuksensa jo nousemaan heti alkuhetkillä. Juhani Jasu aloittamaan. Jasu sai tiistaina vastustajan maalasta, Antti Brunin maalasta, poskipäähänsä. Siihen vedettiin muutama tikki, mutta peli jatkuu. Se ei anna aihetta huiliin. Keränen operoi hyökkäysalueella. Omia ei kuitenkaan mukana ole. Kangasmäki työntää kiekon Kalle Maalahdelle. Maalahti on pelaamassa siis kolmatta peliään tällä kaudella. Viime kaudella hän pelasi 7 ottelua, pelasi lisäksi Mestistä, Tutossa ja Jukureissa. Hän vaihtaa Lukkokin uudet miehet kehiin. Aki Uusikartano johtaa tätä ketjua. Joni Nikko ja Toni Koivisto ovat laidoilla. Aki Uusikartano pari edellistä ottelua sivussa. Silloin Jarkko Kauosaari pelasi tässä mökkinaapurinsa Toni Koiviston vierellä. Ryan Glenn lähtee väkevään nousuun. Zapolski torjuu. Ryan Zapolski, 27-vuotias jenkki maalivahti, aloitti tryoutilla täällä Raumalla, mutta niiden kanssa on tehty loppukauden kattava sopimus. Ja 26. ottelu ja tämän kauden aikana Zapolskille torjuntaprosentti liigan 11. paras. Se on 91,49. Bernardin torjuntaprosentista on turha puhua. Hän on pelannut siis vain 87 minuuttia. Yhtään voittoa hänellä ei vielä ole. Pelasi Kärppiä vastaan Kärppien 2-1 voittoottelussa. Ja Pelikanssia vastaan hänet vaihdettiin Lahdessa 4-0 tilanteessa Markkasen. Onko Heimolla vaikeuksia omassa päädyssä? Ja tästä kiekko tulee Glennille. Riikola nostaa kiekon päätyyn. Ensimmäisenä tähän kiekkoon kiinni Onni Toivanen. Toivanen sai siis pikakomennuksen tähän matsiin, kun Patrick Davis loukkaantui eilen Porissa. Toivanen on myöskin Saipan omia kasvattaja, ikää 20 vuotta ja hänen numeronsa on 57. Ykkösketjut vastakkain, Gagnon, jolla toistaiseksi ylivoimaisesti paras maalintekopaikka. Simon Backman paukuttaa kiekon päätyyn. Mikkola hakee kiekon sieltä. Ville Vahalahti 8 ottelun pisteputki menossa. 8 ottelua ovat tuoneet 7+6 tehopistettä tälle miehelle. Vahalahti pörssi kakkonen juuri tällä hetkellä. Piitulainen tuo kiekon omalta puolustusalueelta ulos. Uudelleen Piitulainen, takaa tulee sitten vähän järeämpää kalustoa. Siinä on Savilahti, Nagander, Tavi. Tavi ampuu pienestä kulmasta. Virtasen maila on kuitenkin edessä. Kiekko maaliin taakse. Gagnon. Jännille on vaikeuksia. Jaakko Rissanen kiekkoon kiinni. Vahalahti pääsee aivan rauhassa kääntymään. 6. peliminuutti käynnissä 0-0 taululla. Tavi ja Vahalahti edelleen se kaksikko, joka kiekosta tappelee, ja lopulta kiekko tulee Harri Tikkaselle. Tikkasen laukaus, Bernard puuttuu peliin.
Ja nyt tulee kiekko uudelleen Tikkaselle, joka vetää tolppaan. Sipiläinen ottaa irtokiekon. Sipiläinen kääntää kiekon maalille. Bernardin torjunnan jälkeen kiekko kulmaan. Tavi. Lukko pystyy pitämään hyökkäysalueella kiekon. Ja italialaisveskari päättää tämän Lukon hyökkäyksen. 5 minuuttia 53 sekuntia takana. Tässä vielä kaatuessaankin ampuva Harri Tikkanen jysäyttää kiekon tolppaan. Tikkanen on tehnyt 4, syöttänyt 4 maalia tähän mennessä. Juhani Asulla avausmaali tekemättä. Hän on Ville Hämäläistä vastassa tässä aloituksessa. Hämäläinen on tuplannut jo viime kauden maalisaldonsa. Nyt maaleja on 4. Leivon laukaus ei lähde kunnolla, kun vastustajan maila on edessä. Nyt olisi Lukolla ollut vastahyökkäyksen paikka. Maalahti ottaa kiekon. Maalahti pelaa taitavasti viereensä Taipalukselle. Tämä jatkaa eteenpäin Sami Venäläiselle. Siitä Ville Hämäläisen nosto päätyy. Nyt Tomi Leivo ensimmäisenä päätykiekossa. 2 Saipan hyökkääjää maalin takana. Lukko purkaa kuitenkin tämän, kun Juhani Asu tulee ulos omalta puolustusalueelta. Hanakasti käy kuitenkin Saipa keskialueella Lukko pelaajiin kiinni. Kangasmäki Bernardin kautta kiekko uudelleen kulmaan. Sami Venäläinen on ehtinyt pelata 11 matsia Saipan väreissä tällä kaudella. Maaleja 2, syöttöjä saman verran. Saipa vaihtaa uudet miehet lennosta sisään. Sinne tulee nelosketju, jota johtaa Markku Flink laidoillaan. Nuoret Joni Suutari ja Onni Toivanen. Nelosketjun hyökkäys ei kunnolla käynnisty. Joni Nikko kiekon perään Riikola väliin. Ja Lukolle maalin paikkaa. Nikko ampuu, mutta hänen laukauksensa menee kuitenkin reilusti ohi maalin. Onka Heimo, Flink. Flinkiltä kiekko Ryan Glennille. Ja kanadalaispuolustaja nousee keskialueen yli. Vauhkonen ohjaa kiekon päätyyn. Tavi hyppää peliin mukaan Vauhkosen tilalle. Siitä Nikko lyö kiekon päätyyn. Bernard maalin takana. Pelaa hyvin Glennille kiekon. Ja tämä pääsee kääntämään pystyyn. Tavi keskialueella, Ahtola kuitenkin välittömästi vastassa, siihen pysähtyy Saipan meno. 7,5 minuuttia pelattuna, vauhtia on paljon tässä ottelun alkuhetkillä ja sitten tulee Ahtolalle kiekon menetys. Mutta tätä tilannetta ei kuitenkaan Tavi pysty hyödyntämään. Mikkolan poikittaissyöttö Vahalainen kautta kiekko Gagnonille ja näin joutuu Bernardi jälleen torjumaan. Ilkeä pomppukiekko, Bernard torjuu ja peliä pelattu 7.52, liigan ensimmäinen mainoskatko. Takaisin Kivikylän areenaan, jossa nollat edelleen taululla. Lukolla paremmat maalintekomahdollisuudet tähän mennessä, mutta italialaisveskari on kuitenkin aloittanut tämän ottelun Saipan maalilla erittäin rauhallisesti ja hyvin. Bernardhan on noussut jo Italian A-maajoukkueeseen kiinni, jossa on myöskin piipahtanut hänen veljensä Anton, joka taas on kenttäpelaaja, pelaa tällä hetkellä Bolzanossa. Jaakko Rissanen, Filip Riska aloituksessa vastakkain. Saipa lähtee nopeasti aloituksen jälkeen, siitä Taipaluksen syöttö ja Vauhkosen mailasta kiekko päätyy uudelleen Saipan alueelle aloittamaan mennään. Vaihtaa aloittajaa tähän. Nyt nuorempi Riskan veljeksistä Erik tähän aloitukseen. Rissanen on edelleen Saipan aloittajana.
Rissanen vie kiekon. Maalahti. Maalahti ei pääse syöttämään. Tuleeko tästä sitten ottelun ensimmäinen jäähy? Tulee ja jäähylle lähtee Tommi Jokinen, jolla on rangaistuksia paljon tällä kaudella. Tommi Jokisella jo 49 rangaistusminuuttia ja ajassa 8.06 Ukko pääsee ensimmäiseen ylivoimaansa. Pelin viivyttäminen on rangaistuksen syy. Ja kun ylivoimatilastoja tutkailee, niin niistä voi lukea sen, että Saipalla on ollut eniten ylivoimaa tällä kaudella. Lukolla nyt 115 ylivoimatilaisuus, kun Saipalla niitä on ollut jo lähes 140. Lukko aloittaa erittäin vahvasti tämän Ahtola-maalilla ronkkimassa kiekkoa sisään, mutta tulosta siitä ei tule. Ahtola teki samanlaisesta paikasta tiistaina maali HPK:ta vastaan. Oli irtokiekossa Lukolla. Junttasi siitä limpun sisään. Vahalahti Jänion Ahtolaa. Virtanen, Mikkola, tässä Lukon ylivoimapelaajat. Ville Koho vie aloituksen. Saipaan aloittanut. Siis nämä aloitustilanteet se on hoidellut todella kovalla prosentilla. Ainakin kolme viimeistä on mennyt kaikki Saipalle. Tärkeitä juttuja, pieniä juttuja. Nyt tulee kuitenkin Vahalahti. Vahalahti jättää maalin sivustalle, saa kiekon uudelleen. Savilahti Nagander. Vahalahden kimpussa Virtasen. Se on aika kova riskisyöttö poikittain, mutta Lukko pystyy pitämään hyökkäysalueella kiekon ja Vahalahti tarjoilee Luukulle. Ahtola on siinä, laukaus yli maalin. Gannion pelaa kiekon näin Mikkolalle. Mikkola jatkaa uudelleen Aaron Gannionille. Todella rauhallisesti Gannion tämän tilanteen pelaa, mutta tuleeko syöttöä tai laukausta? Koskaan tulee! Ja se tuottaa ottelun avaus maalin. Maalintekijänä Aaron Gannion, joka odotti ampuu kauden neljännen maalinsa. 27-vuotias kanadalainen, joka on pelannut NHL:ssä 38 ottelua, pelaa nyt 16 liigapelinsä ja vie joukkueensa 1-0 johtoon ylivoimalla. Maali syntyi ajassa 8.57. 51 sekuntia tarvitsi Lukko ylivoimapeliään ennen kuin numerot muuttuvat. Kovin rauhassa Gannion sai siinä ratkaisuaan pohtia. Kiekolliseen ei painetta tullut yhtään ja Gannion näkee tilaisuutensa koittaneen. Ei paras mahdollinen startti tietysti Bernardille. Lukon tämän kauden 21. ylivoimamaali. Ilkka Mikkola tämän avausmaalin syöttäjänä. Näin jatketaan täysillä miehistöillä. Simo-Pekka Riikola häneltä kiekko Ville Hämäläiselle. Hämäläinen tulee keskialueelle. Syöttö jää aavistuksen taakse. Sami Venäläinen saa kiekko kuitenkin mukaansa. Kangasmäki Jaatiselle. Jaatinen jatkaa Tikkaselle. Kiekko tulee reunuksesta ihmeellisesti suoraan Lukon maalin eteen. Tikkanen. Ja näin Tikkanen vetää reunuksen kautta kiekon pitkänä päätyyn. 32-vuotias Harri Tikkanen. Lappeenrannasta lähtöisin, pelasi Saipassa pitkään 8 kautta, mutta nyt on 5. kausi menossa jo täällä Raumalla. Oli Saipassa aikana voittamassa A-nuorten SM-kultaa 2002. Jälleen Jaakko Rissasen ketju jäällä. Tästä ketjusta siis Patrick Davis, joukkueensa paras maalintekijä, on sivussa. Mikä on vamman laatu, niin siitä ei tietysti tässä vaiheessa kovinkaan paljon huudella. Toivottavasti Saipa saa parhaan maalintekijänsä peliin mukaan. Saipa on kovia nimiä sivussa. Lukon
terveystilanne on paranemaan päin. Ja nyt on ensimmäinen kunnon paikka ja Vauhkonen juntaa kiekon lopulta maaliin viivalta sisään. Peli on 1-1, kun tasa 10 minuuttia on takana. 10-0-0. Olavi Vauhkonen maalilla ja hän onnistuu survomaan kiekon sisään. Tasan 10 minuuttia takana. Maali on Vauhkosen tämän kauden 5. ja miehen liigauran 17. Tommi Jokinen lähettää kiekon maalille. Hän saa syöttöpisteen tähän. Vauhkosen osuma. Sapolski torjuu kilvellään ja siinä uusi kartano ja Vauhkonen potkivat kiekkoa. Lauri Taipalukselle syöttöpiste tähän Saipan tasoitusmaaliin. Mikko Honkaheimolle ja Honkaheimo hukkaa kiekon keskialueella. Leivo. Hämäläinen menee luukulle. Uusikartano katseli tätä tasoitusta lähietäisyydeltä. Oli Vauhkosen kanssa siinä tolpan juuressa tappelemassa irtokiekosta. Vauhkonen oli tilanteessa kuitenkin näppärämpi ja ovelampi ja siirsi kiekon maaliin saakka. Simon Backman plus-miinus tilastossa erittäin korkealla tällä hetkellä, kun katsotaan koko liigaakin. Sijaluvulla 7 Simon Backman ja plussan puolella mies on 10 pykälää. Samoissa numeroissa myöskin Per Savilahti Nagander. Plus-miinus tilaston kärki siinä. Kärpät on miehittänyt 6 ensimmäistä sijaa. Ville Pokala 19, Atte Ohtamaa 17, Humli ja Kemppainen 13 ja Saipan pelaajat ovat seuraavina siellä sijoilla 7 ja 8. Maalintekijät tämän ottelun ensimmäisen kympin aikana. Gagnon Vauhkonen. Nopeasti Saipa kuittasi, minuutti 3 sekuntia Gagnonin maalin jälkeen. Kiekko oli ensimmäistä kertaa Ryan Chapolskin selän takana. Lukko pelasi siis tiistaina, se pelasi silloin kotonaan. Otti voiton HPK:sta 3-2 numerot. Ahtola, Sipiläinen, Vahalahti maalintekijöinä. Ja Saipa kävi eilen Porissa ryöstöretkellä 4-1 voitto. Piitulainen, Jokinen, Hämäläinen, Savilahti, Nagander maalintekijöön. Tikkanen lataa, Bernard torjuu. Flink pelaa maalin taakse. Siitä Maalahti eteenpäin, Jaatinen tuli tryoutilla tai 1,5 kuukauden sopimuksella ensiksi tänne Lukkoon, mutta on vakuuttanut kuitenkin valmennuksen ja pelaa tämän kauden loppuun Rauman Lukon riveissä. Taipalus, hänen pitkä kuljetuksensa. Lukolla on vastaiskun paikka. Hyvänäköinen hyökkäys, josta Kangasmäki pääsee ampumaan. Bernard pudottaa kiekon. Tikkanen maalilla on melkoista trafiikkia. Bernard onnistuu torjumaan, vaikka maalin edessä onkin 4 pelaajaa. Jostain italialaisveskari näkee kuitenkin kiekon. Flink rauhoittaa Maalahti. Sipiläinen käy härnäilemässä siinä Maalahtea ja ajaa tämän kulmaukseen, josta avaussyöttö tulee Rissaselle. Rissanen kiihdyttää keskialueen yli. Nyt on Filip Riskalla tyhjää edessään, mutta kiekko jää sinne linjatuomarin jalkoihin. Riska ihmettelee, että missä kiekko on. No ihan jossain muualla. Savilahti Nagander. Riskan ketju painaa miehiä seinälle. Kiekko on kuitenkin jo toisaalla. Se on Tommi Jokisella. Jokinen tulee alueelle sisään. Taustalta nousee Jaakko Rissanen. Tämä ketju värkkäsi Saipan tasoitusmaalin ja tuomaristo hakee sitten tästä tilanteesta rangaistuksen. Ja rangaistus tulee Lukko-kapteeni Otto Honkaheimolle ajassa 12.35. Ja mainoskatkon jälkeen menemme Saipan ensimmäiseen ylivoimapeliin.
ajassa 12.35. Lukon ensimmäinen alivoima käynnistyy. Otto Honkaheimo 2 minuuttia jäänsyy. Väkivaltaisuus ja Lukon kotialivoima. Se ei todellakaan päätä huimaa, sillä onnistumisprosentti on vain 76. Tarkoittaa sitä, että lähes joka neljäs vastustajan ylivoima tuo tuloksen. Lukolle on kotona tehty 10 maalia joukkueen pelatessa alivoimaa. Saipa pitää hyvää vauhtia yllä. Se luistelu on kovaa ja siinä on varmasti yksi syy, miksi Saipa on saanut eniten ylivoimaa. Vastustajan on keinolla millä hyvänsä otettava Saipa hyökkääjä kiinni. Riikola pelaa Glenille. Glen on tehnyt 4 ylivoimamaalia tällä kaudella. Rauhallisesti Glen siirtää kiekon Koholle. Piitulainen. Tavion takatolpalla odottelemassa kiekkoa Piitulainen. Minuutti 15 ylivoimapeliä jäljellä. 1-1 numerot Raumalla. Ensimmäinen vierasjoukkueen ylivoima. Sitä on 1:08 jäljellä. Sipiläinen, Filip Riska, Generos, Jaatinen tulevat Lukolta jäälle ja heitä vastassa Jaakko Rissanen, Tommi Jokinen, Olavi Vauhkonen sekä Savilahti, Nagander ja Backman. Illan kaikki 3 ottelua samassa tilanteessa, 1-1 taululla joka puolella. Tampereella kärkiottelu siis menossa. Tappara on ottanut 5 peräkkäistä voittoa ja edessä pelissä Kärpät palasi jälleen voittojen tielle. Yhden kauneusvirheen jälkeen Jokinen tuo kiekon Zaporskin maalin sivustalle, uudelleen Jokinen, Vauhkonen ja sieltä lataa välittömästi Rissanen. Uusi tilanne, Vauhkonen huitoo maalilla. Zaporskilta hieno torjunta, siinä jätettiin Rissanen täysin vapaaksi ja nyt Vauhkonen pääsee lataamaan Zaporskin. Hyvät torjunnat, pitävät numerot 1-1, Vauhkonen unohdetaan kokonaan ilman vartijaa siihen maalille. Nyt oli Lukko pahasti eksyksissä tämän alivoimansa aikana, mutta Zaporski piti huolen siitä, että numerot eivät muuttuneet. Simon Backman. Ville Hämäläinen pistää lisää vauhtia, 13 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Leivo leikkaa keskelle, hänen mailastaan kiekko päätyy. Mikkola junttaa kiekon reunusta pitkin, mutta suoraan vastustajalle. Tomi Leivo tulee paikalle. Näin Otto Honkaheimo peliin mukaan. Jalukko tulee ulos alueelta. Taipaluksen katko epäonnistuu tilanteessa. Ja yleisö vaatii Sami Venäläiselle rangaistusta. Tuomaristo on asiasta ihan muuta mieltä. Illan tuomareina tänään Marko Kovanen ja Tom Laaksonen. Saipan nelonen jäälle. Vastaan haki Uusikartanon ketju. Flink vie tämän aloituksen. Sama tahti jatkuu, Saipa ottaa aloituksia. Generos avaa keskeltä, Uusikartano jatkaa, Joni Nikko. Alkusyksyn yksi iso onnistuja Lukosta tulee jälleen röyhkeästi Bernardin maalille. Ampuu kuitenkin suoraan päin veskaria. 19-vuotias Joni Nikko on onnistunut 6 heiluttamaan vastustajan verkkoja tällä kaudella. Ja on Lukon jaetulla kakkospaikalla maalintekijätilastossa. Olli Sipiläinen on tehnyt saman verran ja Ville Vahalahdella 12 osumaa. Glenn ottaa kiekon, syöttö oman maalin taakse. Sieltä lähtee Piitulainen liikkeelle. Vahalahti nostaa päätyyn. Ahtola vastaan Glenn. Eilen 2 maalia Porissa syöttänyt. Ryan Glenn ottaa kiekon. Gleniltä hyvä syöttö laitaan ja Ryan Glenn itse päättämään tätä hyökkäystä. Zaporski on kuitenkin välissä. Saipa pääsee vaihtamaan. Jokinen ja Backman hyppäävät peliin mukaan. Sama tekee Vauhkonen. Vahalahden syöttö keskelle. Lukon pelaajat eivät ehdi tähän tilanteeseen. Vahalahti ehtii kuitenkin puolustamaan
pitää keskellä Savilahti Naganerin aisoissa. Näin kookas ruotsalaispuolustaja ei pääse Haaskalle siihen Zaborskin pudottamaan kiekkoon. Tasoitusmaalin tekijä Olavi Vauhkonen siinä asialla. 24-vuotias jokeri kasvatti. Kasvattajaseurassaan hän pääsi pelaamaan 3 kauden aikana ainoastaan 63 liigapeliä. Nyt on toinen kausi menossa Saipassa. Tom Laaksosella jotain asiaa sinne Saipan vaihtoaitioon ja siksi tämä pikku viive. Flink, Filip Riska. Seuraava kaksikko aloituksissa. Honka Heimo kiekkoon kiinni. Suutari. Joni Suutarilta kiekko pomppii Generosille. Täältä oman maalin taakse Filip Riskalle. Saipa miehittää nyt oma viisikkonsa siihen siniviivan tuntumaan vastaanottamaan tätä hyökkäystä. Generos vetää päätyyn. Bernard nostaa kiekon ränniä pitkin. Paine pysyy kuitenkin Saipan alueella. Savilahti Nagander rännittää kiekon seuraavaksi. Backman ehtii väliin. Sipiläinen puolustaa hiukan löysästi tämän tilanteen. Ja näin Markku Flinkiltä kiekko Joni Suutarille. Suutari vastaan Generos. Generos menee nurin. Flink suojaa hyvin. Honka Heimo käy torppaamassa siinä. Joni Suutarin rangaistusta tästä ei kuitenkaan tule. Filip Riska lataa kiekon päätyyn. Molemmat joukkueet vaihtavat uudet miehet kehiin. 3 minuuttia jäljellä ottelun avaus erää. Taululla 1-1 numerot. Kangasmäen kääntölaukaus ja varmuuden vuoksi Andreas Bernard torjuu tämän laukauksen. Lukolta ovat edelleenkin sivussa. Petteri Nummelin, Teemu Nurmi, Lauri Tukonen, Steven Zalewski ja Oskari Setänen. Saipan terveystilanne alkaa näyttää huolestuttavalta. Siihen voidaan palata seuraavan katkon aikana. Riikola uudelleen, Simo-Pekka Riikola, joka jättää puolustajapari Glenille kiekon. Tuo puolestaan Lukon puolustusvalmius kunnossa, kun joukkue saa aivan rauhassa organisoida viisikkoonsa keskialueelle. Tikkanen lataa eteenpäin, Keränen jatkaa, Jasu syöttö, se on polvenkorkuinen, sitä ei Kangasmäki tavoita. Leivo runtaa kiekon eteenpäin, siitä Tikkanen rauhallisesti poikittain. Mikkola näkee, että tyhjää on edessä vaikka millä mitalla. Samalla Lukko pääsee vaihtamaan, Bernard pudottaa kiekon viereensä Taipaluksen avauksen kautta. Tyylikkäästi avaa Saipa. Ville Koho. Kohoa vastassa Ahtola, tässä kuitenkin Jesper Piitulainen. Hänen kätensä käyvät nopeasti. Hieno syöttö Piitulaiselta jälleen. Nyt se tulee Taipalukselle. Maalahti 0-3. Nostaa kiekon Zaborskin maalille. Zaborski torjuu maalinsa yli kiekon. Piitulainen. Ja Piitulainen pääsee kääntymään. Nykäisee kuitenkin lihamuria päin. Jänien on vastassa. Nyt kaatulee puolestaan Vahalahti omia aikojaan. Ja Saipalta vahva vaihto, 1.41 jää jäljelle. Ja Saipalta sivussa kovia nimiä. Puolustaja Roni Ahonen putosi eilen. Eilen loukkaantui myöskin Patrick Davis, maalintekijätilaston kutonen, 12 maalin mies. Hyvä maalintekijä Jesse Mankinen on poissa. Kuten Stefano Ciliatti ja Roope Hämäläinenkin. Se ei näytä hyvältä tämä Saipan sairaslista. Savilahti Naganderen junttaa kiekon päin Olli Sipiläistä ja Sipiläinen kaasuttelee siitä nopeasti kiekon perään. Rissanen, Vauhkonen painaa päätyyn. Generos pääsee kiekkoon kiinni, mutta pelaa sen kuitenkin suoraan Jaakko Rissaselle. Savilahti Naganderilla vetopaikka. Kiekko viuhuu etunurkan ohi. Simon Backman nousee kulmaan. Sipiläinen on vastassa. Hän pääsee Lukko omista ulos. Lukko otti tässä ottelussa hyvän alun, mutta mitä pidemmälle peli on edennyt, sitä paremmin Saipa on tullut tähän otteluun mukaan. 1-1 taululla, varmasti suht oikeudenmukaiset numerot. Jaatinen
Venäläinen ajaa Jaatiseen kiinni. Leivo puolestaan taklaa tikkasta. Uusi kartan oman maalin taakse. Siitä Jaatisen epätoivoinen avaus. Venäläinen maalin takana. Zapolski ei tiedä miltä puolelta venäläinen maalille pujahtaa. Joni Nikko pysyy juuri ja juuri kyydissä mukana. Ville Hämäläinen ja Saipa vauhti on karmea tällä hetkellä. Jokainen pelaaja luistelee ja melkoinen sirkus menossa Lukon alueella, kunnes sitten Lukko lähtee vauhtiin. Toni Koivistoa ei ole paljonkaan näkynyt tässä avauserässä. Nyt tulee hyvä syöttö Joni Nikolle. Nikko ampuu sivuverkkoon. Näin Lukko kääntää tämän Saipa-pyörityksen omaksi hyökkäyksekseen. Riikola keskialueelta. Kiekko Lukko päätyä kohti Nikko. Nikon levitys, 10 sekuntia vielä jäljellä ja Gagnonille paikka! Samaa alanurkkaa Gagnon hakee tällä laukauksella, se ei vaan lähde ihan kunnolla tämä veto. Gagnon teki siis raumalaisten avausmaalin, ampui ihan samaan alanurkkaan ja tästä tulee vielä samalla kun erä päättyy. Kiinni pitämisestä Saipalle rangaistus. Ja jäähy tulee Kalle Maalahdelle tästä tilanteesta. Joten Saipa aloittaa vajaalla ottelun toisen erän. Ensimmäinen erä Raumalla numeroihin 1-1. Gagnon Paukkonen maalin tekijänä. Torjunnan ensimmäisen erän Saipa Perran 10, Lukko Zapolski 7. Maalivahtien torjunnat avauserässä kotijoukkueen Zapolski 7 ja vieraiden Bernard 10 torjuntaa. Se on varsin tasaista sitten tänä iltana SM-liigassa, kuten kuva kertoo. Ensimmäinen erä takana 1-1 taulussa. Mitkä fiilikset jäi avauserästä? Ihan kova tasainen peli. Kova vauhti oli. Pääsitte erään edetessä paremmin mukaan. Alku oli vähän vaikea, painoiko siinä eilinen? Kyllä se vähän taas painaa, mutta ei nyt on hapot otettu pois. Nousit uuteen ketjun täksi päiväksi, eli tuohon kakkosketjun Patrick Davisin tilalle. Millainen fiilis siinä on ketjussa? Mitä se vaikuttaa, kun rooli vaihtuu? Ei se omaa tekemistä vaan, että ei se paljon vaikuta. Näytti, että kun olet kentällä hyökkäyspäässä, niin koko ajan hiivit Lukon maaliedustalle. Näin pieni mies tietysti katoaa tutkasta helposti, mutta miten sä valitset ne paikat? Milloin huomaat, että nyt kannattaa mennä? No ei, kyllä se pääsee aina mennään sinne, että sieltä ne maalit tehdään. Toinen erä, millä fiiliksellä sinne alivoimalla se näköjään alkaa? No vissiin joo, tuossa tuli summeri vihelyksen jälkeen, vissiin toi jäähy. Ei, ihan hyvä fiiliksi. Kova mennä. Kiitos teppiä sinne. Kiitos. Ihan hyvä fiilis, kovaa mennä, näin sanoin siinä. Sanoin äsken myös Saipan kaveri sinne, että ei enää hapottunut eilisiä, että lähti nyt pois ensimmäisen erän aikana. Miltä se ensimmäinen erä näytti? Näyttikö siltä Vellu sulta, että oli Saipalla vielä hieman eilisiä jämiä siinä? Ei, päinvastoin. Saipa liikkuu paremmin tänään kuin hän liikkuu eilen. Tosi hyvää liikkumista ja tosi hyvää pelaamista. Että siellä on tosi hyviä suorituksia, muutamia kyllä tässä erässä. Varsinkin tuo ylivoima, mikä Saipalla oli, niin oli erittäin hyvä. Ja sitten tietysti kokonaisuutena niin Lukon peli myös näkee, että on kaksi joukkuetta, jotka on selvästi menossa eteenpäin. Kun syksy pimenee, niin nämä kaksi joukkuetta on selvästi menossa eteenpäin. Lukko on erittäin tasainen. Ja tällä hetkellä näkee selvästi, että luottaa Zapolskin. Zapolski pelaa erittäin hyvin, antaa joukkueelle luottamusta ja itseluottamusta pelata. Tosiaan nyt taas niin Saipan puolta kiinnittää huomioon just nimenomaan tähän haastateltuun Vauhkoseen. Erittäin vahva, jämerä katepilari tuolla Saipan hyökkäyksessä ja sitten Glennin hyvä peli. Glenn on todella taitava kaveri kyllä tällä hetkellä. Hän hoitaa molemmat päät, puolustuksen ja hyökkäyksen. Jos ei muuten päästä ylös, hän tuo sen jalalla ylös ja pistää sen eteenpäin. Tosi hyvä suoritus häneltä. Erittäin hyvä tasainen erä. Siinä on muistisi vielä, jaksaa häikäistä minua. Hyvä, että muistit myös Vauhkosen nimen tähän esiin. Itselleni tuli oikosulku äskeinen kaveri, siis Vauhkonen. Katsotaan tähän Lukon maali 1-0. Yvellä mentiin Vellu tässä näin. Kanjun hakee koko ajan syöttöpaikka, ei ole syöttöpaikka, no mä tein itse. Näin se menee. No. Muisteleksä vanhoja? Kyllä. Mutta siinä ei ole syöttöpaikkaa mihin laittaa, koska neljä sisällä ei ollut ketään. Ja tuossa on hyvä tuolla kutilla helppo ainakin yrittää, ei se aina varmaan ole, mutta
tarkka laukaus ja 1-0. Erittäin tarkka laukaus ja Lukko pelasi loistavaa peliä, mutta niin kuin Vellu sanoi äsken, Jyrki, huomasitko saman asian tuossa ensimmäisen erän aikana, että ei se Saipa edelleen peli missään enää tuntunut? No aika energiseltä näyttää kyllä, että niin kuin Risto Duffa sanoi, että ei tässä mitään hiihtelevää joukkuetta ole tulossa kentällä ja se kyllä nähtiin, että kyllä aika vilppaasti liikkuu tuo joukkue. Saipa tosiaan tuli sitten yhteen tässä melko pikaisesti Lukon johto maalin jälkeen, siinä survottiin kiekko. Kikko pesään ja samalla Rauman pojat pari katsomo hiljaiseksi. Niin. Tässä on kiva katsoa Vauhkosen pelaamista, kun koko ajan Jaatinen yrittää vääntää ja Vauhkonen se pistää sieltä sisään. Hän on erittäin voimakas, vahva kaveri tuossa maaliedustaa. Kumminkin hän ei pysty siirtämään mihinkään. 192 senttiä, 110 kiloista, tietysti aika vaikea siirtää, mutta hän on vielä jonkinasteinen maalivainokin ja tuosta tietysti on helppo aina pistää, mutta Uusikartano ei saanut häntä tuosta mihinkään. Yksinkertaisesti vaan voima ei riitä. Näin Vauhkosen mahtavasta esityöstä siis siitä Saipan 1-1 tasoitus. Sitten meille tulee pelaajavertailu, herrasmiehet, tähän ruutuun. Jesse Virtanen ja Simon Backman tänään meillä. Siis tarkkailussa molemmilla aika kovia minuutteja. No kyllä, täytyy sanoa, että varsinkin Jesse Virtanen tuntuu saavan tosi paljon vastuuta. Nuori kundi ja vetää ensimmäisiä liigapelejä, niin täytyy sanoa, että valmennusjohto luottaa häneen selvästi ja hän on erittäin hyvä kiekollinen puolustaja. Varmasti näitä Juffan tulevaisuuden pelaajia, kun pari-kolme vuotta menee eteenpäin, niin Jesse Virtasesta kuullaan varmasti aika paljon. Samalla Backman on ottanut ihan selviä edistysaskelia urallaan, pelaa hyvää jääkiekkoa ja tosiaan, niin kuin tässä ollaan jo moneen kertaan mainittu, niin plus 10 tässä vaiheessa SM-liiga plus miinus tilastossa on kova luku. Se on aika kova valuutta nimenomaan tässä vaiheessa kautta, niin kuin Velu sanoi. Nyt käydään mainoksien kautta ja sitten tullaan takaisin studioon. Jyrki, sen jälkeen pureudutaan tähän Lukon taloudelliseen tilanteeseen, joka on loistava. Ja sitten se versus urheilun tilanne. Siihen keskitytään aivan tuota pikaa meillä siellä haastattelussa myöskin tauon jälkeen. Mainoskutun jälkeen Lukon yksi hallituksen jäsenistä. Tervetuloa takaisin tänne Kivikylä-areenalle, täällä ollaan. Ja nyt meillä on mielenkiintoista kuultavaa. Meillä on siellä haastattelussa nimittäin Rafael Eerola. Sinulle tuttu mies oli yhteispäällikkönä, kun sinä olit täällä toimitusjohtajana. Hän on nykyään Kiekkoilu Tuki ry:n hallituksen jäsen, joka siis vastaa koko homman pyörittämisestä. Kyllä joo, ja erinomainen yhteyspäällikkö. Mä olin ihan varma, että kun itse näistä hommista heivasi, että Rafa tulee näitä töitä jatkamaan, mutta toisin kävi jostain syystä. Ehkä Rafan onneksi. Mietitään tätäkin, mikä tämä Jyrkin äskeinen viesti, mutta nyt siis Rafael Eerola siellä live-haastattelussa. Raumalaiskiekkoilun Tuki ry:n ja Rauman Lukon suhde on lähes tulkoon, ellei jopa täysin ainutlaatuinen suomalaisessa urheilussa.
Rafael Eerola, tämähän oli suorastaan nerokas ajatus aikana ja se osui vielä aikaan muutama vuosi ennen suomalaisen jääkiekon ammattimaistumista. Ketä tästä saadaan kiittää ja mistä nyt pohjimmilta on kyse? No, kyllähän kiekkoilun tukiperustus lähti silloin 60-luvun lopulta, milloin joukko raumalaisia, Lukon ystäviä, kiekkohenkisiä ihmisiä päätti, että jotain täytyy alkaa tehdä, jotta varoja voidaan kerätä. Ja 68 tammikuussa niin on kirjoitettu tämmöinen sopimus, jolloin raumalaiskiekkoilun tuki on perustettu. Nyt tässä Kontineo-konsernin kautta pyöritetään ihan kymmenien miljoonien euroissa mitattuna tämän kokoista rahasummaa. Mitä tällä saadaan aikaiseksi? No pääosa tuesta menee ilman muuta juniorityön tukemiseen. Eli alun perinkin yhdistys on perustettu silloin raumalaiskiekkoilun tuki nimenomaan juniorityötä, olosuhteita ja näitä asioita varten. Eli kyllähän tämä niin kuin juniori ja nämä olosuhteet, ja totta kai tänä päivänä myös erittäin tärkeänä lähiseurat, joita tässä maakunnissa on paljon, niin heidän kanssa yhteistyötä. Pitkään on sanottu, että ilman tätä kuviota Raumalla ei voisi liigatasoseuraa pyörittää. Onko tämä vielä tänäkin päivänä näin? No, en mä lähde sitä spekuloimaan. Kyllähän Lukkoon liikevaihto ja kaikki on kehittynyt valtavasti ja markkina on muuttunut. Eli on, kyllä mä uskon, että tänä päivänä pystytään pyörittämään niin kuin omillaankin, mutta talousalue on erittäin pieni, se on haastava. Raumalla on reilu 30 000 asukasta ja talousalueella 60 000, niin jotain hienoja juttuja herrat on silloin aikanaan keksinyt ja niistä nyt tavallaan saadaan etua, tiettyä etua, mutta kyllä taistelu tuolla kentällä edelleen on se, mikä ratkaisee. Saataan noin 10 vuotta taaksepäin. RTK, siis nimenomaan raumalaisen, niin siis tämä yhdistys hallitus päätti, että varoja siirretään enemmän liigajoukkueeseen. Mistä tällainen päätös? Blackoutti meinasi tulla, mutta ei välitä siinä. No, 2000-luvun alkuun liittyy tässä monenlaisia asioita. Yksi erittäin suuri asia oli esimerkiksi, että markka heitettiin historiaa ja siirryttiin euroaikaan, jolloin kaikkien seurojen kulut nousi huomattavan paljon. Mutta Kontinio, tämä konsernirakenne on perustettu silloin 2000-luvun alussa ja tietysti silloin tehty tiettyjä päätöksiä, että tämä liigajuttu on myöskin erittäin tärkeä. Mutta edelleenkin tämä juniorityöskentely ja sieltä se niinku kumpuaa, mutta totta silloin kulut nousi hirvittävästi, ei markka-aikaiset sopimukset suoraan ihan euroksi muuttunut, ei paljon puuttunutkaan. Näin raumalaiskiekkoilun Tuki ry:n hallituksen jäsen Rafael Eerola, nyt meni jo yhdistyksen nimikin oikein ja Aleksi pitää grilliä kuumana studiossa. Olipa kiltti haastattelu ja kiltit oli kommentit. Siinä Rafael Eerola Jyrki puhui paljon juniorityöstä ja totta kai se on iso asia ja ennen kaikkea olosuhteet täällä itse koripalloseuran taustavaikuttajana katson kuolla valuen täällä olosuhteita, minkälaista tänne on pystynyt luomaan, mutta turhakaista on häpeillä, että sieltä menee iso osa myöskin tähän huippu-urheilun tukemiseen juuri sitä varten, mitä se on aikoinaan perustettu RTK. Tähän oli alun perin tosiaan junioritoiminnan tukemiseen perustettu, mutta silloin kun vuonna 2000 tulin Raumalle, niin ensimmäinen tehtäväni oli yhtiöittää Lukko, tehdä Lukko Oy. Ja täällä vähän niin kuin silloiset Lukon johtajat häpeili tätä asetelmaa. Ja mä yritin sanoa, että älkää nyt herran tähden häpeilkö, tämähän on loistava rakennelma. Tosiaan niin kuin aikaisemminkin todettiin, että kiekkoväki itse on luonut tämmöisen apparaatin, joka tekee rahaa tähän jääkiekkoon. Ja silloin muodostettiin tämä Kontineo-konserni, jonka tytäryhtiöitä ovat RTK-palveluja Lukko Oy. Ja tämä mahdollistaa tämän kuuluisan konserniavustuksen antamisen konsernin sisällä, joka kai mun tietojeni mukaan on edelleen noin 1,5 miljoonaa vuodessa. Sanoin silloin jo leikkisästi, että kun konserniavustus on verovapaa siirto, että tuossa pitäisi olla muiden mainosten joukossa niin verohallinnon tunnus. Se on semmoinen vajaa 30%, kun valtio tällä tavalla myös tukee tätä toimintaa. Kyllä. Mun mielestä konserniavustus on jopa niin kuin vähän typerä sana kuvaamaan tätä koko, vaikka se on virallinen termi, kuvaamaan tätä koko yhtälö. Tämä yhtälöhän on oikeasti ainutlaatuisen hieno. Rauman Lukko on ikään kuin yrityksen yksi isoimmista tai ylivoimaisesti isoin markkinointi ja PR-elementti, joka tuottaa hyvinvointia tänne pienelle yhteisölle. Muutama 10 000 hengen yhteisö, aivan ainutlaatuisia elämyksiä. Pelluketolla, kun se katsotaan porilaisen silmin tätä asiaa, niin mulle tulee vähän semmoinen fiilis, että täällä pitäisi tavallaan ottaa vähän munista kiinni ja oikeasti ymmärtää ja sanoa rehellisesti, että me ollaan aika isoja. Ja myöskin tavallaan viedä se menestymisen kulttuuritasoa ylemmäksi ja sanoa, että nyt pelataan mestaruudesta. No joo, kyllähän tilanne se on, että täällä on niin kaikki edellytykset luotu sille, tai se on oikeastaan niin parhaimmat edellytykset, mitä voidaan, jos nyt puhutaan. Jyrki ei tähän oikein suostu tähän kommenttiin näistä pienemmistä seuroista, mutta tämä tietysti ei ole mikään pieni seura enää tänä päivänä niin millään mittarilla mitattuna. Mutta jos lähdetään siitä, että mulla on tullut ainakin semmoinen fiilis niin Rauman jääkiekossa, että tämä on niin tavallaan
rakennetaan niin kuin vuosi kerrallaan. Ja tuo, nyt mä ehkä saanut semmoisen käsityksen, tai ainakin mun on annettu ymmärtää, että tätä lähdetään nyt viemään tämmöisellä vähän pidemmällä aikajanalla eteenpäin, että otetaan niin tämmöisiä 3-4 vuoden perioreja, ja niin tämä Dufankin varmasti palkkaaminen tähän valmentajaksi pidemmäksi aikaa, niin varmasti kertoo myös siitä, ja mä uskoisin, että kun lähdetään tämmöiselle PTS-suunnitelmaan viemään tämä asia eteenpäin, niin mä uskon varmasti, että tulee parempaa tulosta, kun mennään nyt kausi kerralla ja taas uusitaan se joukkue ja katsotaan, ketä meille tulee. Täällä on aina ollut Raumalla huippupelaajia, loistavia yksilöitä, mutta täällä ei ollut viimeiseen 15 vuoteen joukkuetta. Ja mä uskon varmasti, kun joku sen viisasten kivi tänne antaa, että millä tavalla tänne saadaan semmoinen joukkue, joka on voittava joukkue illasta toiseen, niin aletaan puhumaan enemmän Raumasta kuin Hesasta. Nyt aivan loistava analyysin jälkeen me menemme tästä Tappara Kärpät ensimmäiseen erään ja sitten palaamme mainoskatkon kautta sitten kenties suoraan toiseen erään. Kärkikamppailu Hakametsässä alkaa aikaisella maalilla. Sarjajohtaja Kärpät iskee jo 3 minuutin käynnistyessä. Julius Junttila riistää kiekon Olli Palolalta ja suuntaa välittömästi maalille. Junttilan syöttö löytää tehopuolustaja Lasse Kukkosen, joka viimeistelee maalin illan ensimmäisellä laukauksellaan. Huikeassa lyönnissä olevalle Kukkoselle maali on jo kauden 10. Varsin vauhdikkaassa kärkikamppailussa nähdään toinen maali 8. minuutilla. Ville Nieminen taistelee ja raataa vahvasti kärppäpäädyssä. Kiekko päätyy viivaan Jan Tabacekille, joka ampuu maalia kohti. Rynnäksen edessä ohjausmiehen virkaa hoitaa Josh Green, joka näpäyttää kiekon kärppämaaliin. 1-1 tilanne ensimmäiseen 10 lupaa mielenkiintoista iltaa Hakametsään. Maalin jälkeen Tappara ottaa hienokseltaan ottelun haltuunsa. Tässä Christian Kuusela levittää Greenille. Rynnäs liimaa Greenin laukauksen ja Nieminen ajaa maalille. Pieni näpäytys maalivahtiin ja pienimuotoinen tivoli on valmis. Jäähyjä ei tästä tuomita, mutta tunnelma säilyy viritettynä. Seuraavaksi kuohuu, kun Christian Kuusela antaa poikittaista Ville Pokalle. Ben Maxwell suuttuu tästä ja haastaa Kuuselan tönimiskilpailuun. Tuloksena Kuuselalle 2-minuuttinen ja Maxwellille 2+2-minuuttinen. Tappara ei tällä ylivoimalla osu ja avauserä päätetään 1-1 tasalukemiin. Kivikylän Areena, Rauma, tervetuloa takaisin. Toinen erä ottelusta, Lukko Saipa käynnistyy ja se käynnistyy kotijoukkueen ylivoimapelillä. Kalle Maalahti, miehen uran 3. 2-minuuttinen liigassa. Se käynnistyy ajassa 20.00. Ensimmäisessä ylivoimassaan Lukko tarvitsi vain 50 sekuntia ja risat ennen kuin kiekko oli tänään
vieraiden maalilla pelaavan Bernardin selän takana. Miten käy nyt? Jesse Virtanen tuo rohkeasti kiekon hyökkäysalueelle, mutta ajautuu oikeastaan suoraan umpikujaan. Lukon avausmaalin tekijä Aaron Gagnon seuraavana yritysvuorossa. Hän siirtää kiekon kulmaan ja itse perään, mutta Jaakko Rissanen on välissä ja sen jälkeen Ryan Glenniltä helppo purku aina Ryan Zapolskille saakka. Zapolski torjui 7, Bernard 10 kertaa ottelun avauserässä. Lukko on sutanut jo 40 sekuntia tästä ylivoimastaan. Ville Hämäläinen, rohkea purkuyritys, ei onnistu. Ja tästä lähtee Lukko painamaan ylivoimapeliä. Jesse Virtanen pääsee ampumaan, mutta loisto torjunta Bernardilta. Raumalla väki saa jännittää vielä minuutti 12 sekuntia tätä ylivoimapelaamista. Ja täällähän tietysti pienessä kaupungissa vauvasta vaariin jännitetään. Tai mummoon, kuten esimerkiksi 91-vuotias Sointu, joka katsoo jokaisen Lukon pelin TV:stä. 1-0-7 on jäljellä tätä ylivoimaa, kun Tikkanen pääsee tälläämään. Laukaus menee kuitenkin maalin yli. Kiekon ottaa Jaatinen. Jaatiselta maalin taitse ja nyt tulee helppo purku tästä. Vahvaa alivoiman pelaamista tähän erään alkuun Saipalta. Lukko aloitti avauserän vahvemmin kuin Saipa. Saipa kuitenkin paransi koko ajan. Siinä menee Koiviston maila poikki. Tikkanen onnistuu työntämään kiekon siitä eteenpäin. Koivisto saa uuden kepin itselleen. Tikkanen maalin eteen. Painetaan nyt vähän trafiikkia, kun uusi kartano siirtää kiekon sinne maalin sivustalle. Joni Nikko. Nikko menettää Ryan Glennille. Kun Glenn on aiemmin pelannut Suomessa Ilveksessä ja Kalpassa, hän ei missään tapauksessa ollut yhtä vahva kuin tällä hetkellä. Tikkanen vetää päätyyn. 8 sekuntia on vielä tätä ylivoimaa jäljellä. Jäähyllä istuu Kalle Maalahti ja nyt Matt Generos sekoaa omaan näppäryyteensä. Leivo! Paha laukaus. Alivoima maalia hakee Tomi Leivo tällä parkumatkallaan. Leivolla ei vielä maalia tällä kaudella. 0+2 hänen saldonsa 21 pelissä. Peliä jatketaan 5-5 vastaan. Nopea Keränen painaa päätyy Simon Backmanon vastassa. Keränen ottaa kiekon, hukkaa sen saman tien. Leivo ohjaa keskelle, onnekkaastikin Jokisen kautta kiekko Rissaselle. Rissanen poikittain Honkaheimo väliin. Lukko ulos alueelta, Simon Backman. Backman, joka aikanaan lähti 17-vuotiaana Pietarsaaresta Turkuun, pelasi Tepsissä 5 kautta ja nyt on 6. kausi menossa Saipassa. Pelejä jo lähes 500 liigassa. Bernard pomppukiekko yllättää hänet maalin takana. Taipalus joutuu vääntämään tosissaan. Riskaveljekset kulmapainissa mukana. Vauhkonen joukkueensa maalin tekijä yhteen yhteen. Vauhkonen löi Zapolskin torjuman kiekon lähietäisyydeltä häkkiin. Hänen taisteluparinaan siinä tilanteessa oli Aki Uusikartano ja tästä tulee estämisjäähy Lukolle ja jäähylle lähtee Olli Sipiläinen, 36-vuotias laitahyökkäjä, joka on syntynyt Lappeenrannassa ja pelasi Saipassa 2000-luvun alussa pari kautta. Sipiläisen estämisjäähy tulee aikaan 23.06. Sipiläinen on liigaurallaan tehnyt maaleja 41. Ja mikä ihmeellisintä, joka neljäs on syntynyt alivoimalla. Hän on tehnyt 10 alivoimamaalia. Ja nyt Duffan luottomies jäähylle. Ensimmäinen purku onnistuu ja se onnistuu niin, että Riikola tasaa tämän jäähytilanteen. Simo-Pekka Riikola jäähylle tästä. Se ylivoima ei kauan elänyt, 9 sekuntia. Ehti Saipa tätä ylivoimaa pelata. 23.15. Simo-Pekka Riikola, jonka nuorempi veli Juuso pelaa Kalpassa. Riikolan 8.2 minuuttinen tällä kaudella. Näin jäähyilleen käynnistyy tämä ottelun toinen erä. Matsi numeroissa 1-1. Pekka Tirkkonen tyylikkäästi. Tirkkonen on 2 ensimmäisellä kaudellaan liigavalmentajana johdattanut joukkoja. Eikä näiden joukkueiden vertailua viime kauteen
sitä ei tarvitse hirveästi ihmetellä, jos ajatellaan viime kauden vastaavaa tilannetta. Silloin Saipa johti sarjaa vuosi sitten tarkalleen. Ja Lukko oli silloin 9. Nyt se on 8. Lukkohan veti huippu tammikuun. Pelasi 11 pisteottelua putkeen ja silloin vähän systeemit muuttuivat. 4-4 vastaan Ville Koho, Jesper Piitulainen. Kaksikko tulee vahvasti. Sapolski puuttuu kuitenkin peliin. Kiekko on Generosilla. Generos Tommi Jokisen mailahäirinnän ohi. Näin Generos keskialueelle. Vauhtia ei ole nimeksikään, mutta väkevästi kuitenkin Generos toimittaa kiekon päätyy. Filip Riska. Riska nostaa eteenpäin. Siitä kiekon ottaa Ahtola. Jaakko Rissanen. Rissanen Jokinen, entinen Kalpan kaksikko, on tällä hetkellä ihan tätä joukkueen ydintä. Siinä Jokinen, tässä Rissanen. Rissasen nosto eteenpäin, Backman nousee maalille. Pelataan 4-4 vastaan vielä 40 sekuntia. Filip Riska ei lähde liikkeelle, vaan pelaa tilanteessa aikaa. Näin pääsee Lukko vaihtamaan pari miestä, uutta miestä jäälle. Nyt olisi tuoreita jalkoja hyökkäyksessä. Tikkanen ampuu ja Bernard torjuu eteensä. Torjuu onnekkaasti suoraan Flinkille kiekon. Vauhkonen keskellä. Jaatinen lähtee jäähylle tästä estämisestä tai kampituksesta. Jaatinen ei ole moksiskaan, mutta liukuu siitä saman tien jäähyaition. 24-46. Lisää ukkoja rangaistusaitioon. Antti Jaatinen 2 minuuttia. Pelataan 20 sekuntia niin, että Saipala on 4, Lukolla 3 kenttäpelaajaa. Sen jälkeen Sipiläinen mukaan 9 sekuntia ja taas pääsee Saipa ylivoimalle. Saipa siis 4, Lukon 3 vastaan. Mikkola taistelee Tavin kanssa irtokiekosta. Ja sitten ottaa Ryan Glenn tilanteen haltuunsa, syöttö Taville, ja anteeksi Koholle. Koho kiskaisee suoraan päin Tikkasta. Tikkanen saa mojovan tärskyn tästä laukauksesta. Jälleen ottaa Ryan Glenn tilanteen haltuunsa. Sipiläinen hyppää peliin mukaan. Nyt pelataan 4-4 vastaan, mutta ei kauaa. Piitulainen edelleen. Ja Glenn tällä. Ja se osuu kyllä ilkeästi tämä. Sipiläinen, jäähyltä tullut Sipiläinen blokkaa laukauksen ja pystyy irvistelemään jatkamaan peliä. 5-4 vastaan pelataan. Sipiläinen ei pysty kunnolla luistelemaan tällä hetkellä, joten tämä on ikään kuin peliä 5-3 vastaan. Irvistelee sisukas soturi. Sipiläinen jatkaa kuitenkin pelaamista, vaikka todella kipeää tuntuu tekevän tällä hetkellä. Saipa hakee tietysti etua tästä tilanteesta. Glenn ampuu takanurkkaa kohti. Sapolski torjuu ja Sipiläinen viimeisillä voimillaan rypistää tähän ja siitä tulee sitten Riikolan kova taklaus, joka pudottaa Sipiläisen lopullisesti jäänpintaan. No, nouseehän sieltä, ei se niin lopullista sentään ollut ja loistelee omin voimin vaihtoon. 5-4 vastaan edelleen tilanne jatkuu. Jaatisen rangaistusta 40 sekuntia. Savilahtin Aganer kisko, kiekko nousee kulmaan. Pelaajat ihmettelevät hetken, missä kiekko menee. Se menee jossain heidän päidensä yläpuolella ja menee kulmaan. Backman vaikeuksissa, Filip Riska, kova alivoimapelaaja, runnoo kiekon keskialueelle ja tilanne on lopulta paitsi. Raumalaisyleisö viheltää tuomareille tämän tilanteen takia selkä puolelta. Riikola taklaa jo edellisestä tilanteesta pahasti rampautunutta Olli Sipiläistä ja Sipiläinen retkahtaa siitä jään pintaan, mutta todennäköisesti Sipiläinen jatkaa peliä. On pelannut kaikki 26 matsia tällä kaudella. Kaksi kovaa iskua alivoiman aikana. Todellinen alivoimaraata ja Olli Sipiläinen. Viime kaudella 3 alivoimamaalia. Tällä kaudella Lukon toistaiseksi molemmat alivoimamaalit Olli Sipiläisen käsialaa. Simon Backman. Nyt tulee Backmanilta heikko ratkaisu. Jäitä pitkin löysä siirto Lukon alueelle ja Lukko purkaa nopeasti. 8 sekuntia ja Jaatinen hyppää peliin. Tämä on ollut jäähyjen sävyttämä tämä toisen erän alku. Generous vihaisesti ränniin. Jaatinen mukaan. 5-5 vastaan mennään. 1-1 taululla edelleen. Savilahti Nagander. Napakka syöttö häneltä eteenpäin.
Ville Hämäläiselle ja taas peli poikki. Tässä on mainoskatkon paikka. Seitsemän minuuttia on rypistetty ottelun toista erää ja tähän erään alkuun 4 jäähyä. Maalahti sai jäähynsä ajassa 20.00. Sipiläinen, Riikola ja Jaatinen, muut jäähyllä käyneet pelaajat, mutta nyt jatketaan 5-5 vastaan. Varsin hyvä vauhtinen tämä ottelu on ollut, eikä Saipan menosta. Se ei näy yhtään, että joukkue pelasi eilen Porissa. Otti sieltä 4-1 voiton. Mainitaan vielä se, että Lukko on voittanut 5 peräkkäistä kotiottelua. Vieraissa on tullut silloin tällöin pataan, mutta Raumalla peli on alkanut kulkea. Onni Toivanen kuljettaa kiekon maalin taakse. Sitten Toivasen voima tehtyvät. Flinkon mukana. Tikkanen ottaa kuitenkin kiekon. Nikko vuoro menettää. Saipa lyö kiekon jälleen Zapolskin päätyyn. Koivisto ohjaa keskialueelle. Maalahti, Taipalus. Ja Taipalus, hätäinen ratkaisu häneltä. Näin Lukko saa aloituksen vaihteeksi Saipan päätyyn. Huomenna liigassa pelataan 4 ottelua. Lauantaina täysi rähinä päällä ja silloin nämä joukkueetkin jatkavat. Lukko TPS vieraaksi Turkuun ja se ottelu tällä kanavalla kello 16.00 alkaen. Ja studio tietysti puoli tuntia aiemmin. Saipalla kotiottelu Tapparaa vastaan. Tappara Kärpät 1-1 tilanteessa ja TPS Blues 2-1. Juhani Jasu aloittamaan Markku Flinkkiä vastaan. Jasu vie tämän aloituksen. Mikkolalle tulee vetopaikka. Ville Hämäläinen rauhallisesti oman maalin taakse. Sieltä Saipan hyökkäys käynnistyy. Keskialueella kuitenkin aktiivista häirintää Lukolta ja kiekko raumalaisille. Lukko hyökkäys Jaatisen kautta päätyyn. Bernard pysäyttää sinne. Riikola nopeasti eteenpäin. Leimolle tulee vaikeuksia ja tässä on Kangasmäellä paikka, mutta Bernard torjuu. Ja maalin takana tapahtuu Kangasmäki-Riikola. Seuraava taistelupari. Mikä on tuomareiden ratkaisu? Marko Kovanen, Tom Laaksonen on tänään oikeudenjakaja kaksikko. Voi olla, että tästä jäähystä selvitään. Kangasmäki pyrkii viemään joukkueensa johtoon ja siinä osuu Kangasmäen mailla Riikolan kypärää ja paikalla on myöskin poliisin ominaisuudessa Ryan Glenn. Jänion, Ahtola, Vahalahti, Virtanen, Mikkola tässä Lukon viisikko. Tähän hyökkäyspään tilanteeseen Jänion tänään joukkueensa maalintekijä. Olavi Vauhkonen Saipan maalintekijänä avauserässä. Ville Hämäläinen tässä aloituksessa. Aloituksen jälkeen kiekko kuitenkin Jesse Virtaselle. Ja Virtanen vastaa Simon Backman. Kaksi puolustajaa tässä. Backman liimaa vastustajansa sinne reunusta vasten. Ville Hämäläinen, hänkään ei saa kiekkoa. Nyt Lukko pitää kulmassa kiekkoa. Se ei pääse kuitenkaan maalipaikkaan, mutta se pääsee ylivoimalle. Kun Ville Hämäläiselle on 2-minuuttinen tulossa. Nyt Lukko pelaa 6-5 vastaan. Vahalahti maalin takana. Gänion pääsee ampumaan. Ja jälleen Bernard torjuu. Lisää rangaistuksia. Jäähylle kokenut 32-vuotias Ville Hämäläinen, joka on pelannut jo 574 liigaottelua. Ja jäähyn aikaa
28-36. Viides rangaistus tähän erään alkuun. Erä ei ole vielä puolin välissäkään. Ryan Glenn. Mikkola. Mikkolalla yhdeksänneksi eniten liigaotteluita. Tässä jälleen Ilkka Mikkola. Mikkola nosto. Sen pomppii kuitenkin Tavin varusteista suoraan päin Vahalahtia. Ja Vahalahti ei pysty reagoimaan riittävän nopeasti tähän irtokiekkoon. Ville Hämäläinen istuu jäähyllä. Hämäläisellä 12 rangaistusminuuttia tällä kaudella ja tämä tilanne on paitsio. Se on metri tolkulla, sitä Ahtola ajautuu hyökkäysalueelle ennen kiekkoa. Ei lähde ylivoima rullaamaan, sen toteaa myöskin Risto Duffa. Joukkoineen ja uudet miehet ylivoimaa pyörittämään. Aki Uusikartano, Jaakko Rissanen aloituksessa vastakkain. Savilahti Naganer. Junttaa kaukaa. Zapolski vetää pään alas. Laukaus lähtee suoraan maalia kohti, mutta nousee kuitenkin maalin yli ja kiekon ottaa näin Koivisto. Koivisto tuo vauhdikkaasti alueelle. Saako Lukko tästä ylivoiman pelinsä pyörimään? Ville Hämäläinen jäähyllä. Kiekko Antti Aatisella. Jaatinen lähettää kiekon maalille. Bernard torjuu. Uusikartano. Koivisto menee maalin taakse. Uusikartanolta kiekko Harri Tikkaselle. Uudelleen Aki Uusikartano. Viime kevään Suomen mestari Ässistä. Uusikartano näkee, kun Jaatinen nousee takatolpalle. Hakee syöttöä sinne, mutta Saipan puolustus on välissä ja kiekko nousee jälleen italialaismaalivahdin räpylään. 56 sekuntia jäljellä Ville Hämäläisen rangaistusta. Hiukan vajaa 3700 siinä on yleisökeskiarvo Lukolla. Sanoisin, että aika lähelle sitä mennään tämänkin illan yleisömäärän osalta. Aitiot ovat kuitenkin lähes loppuun myytyjä, joten siellä kauppa käy. Zapolski ei oikein tiennyt, olisiko hänen pitänyt pelata aktiivisemmin tämä tilanne. Lukko kuitenkin lähtee nyt omista liikkeelle ja Vahalahti ei saa kiekkoa mukaansa. Aktiivipelaajien piste ykkönen ja maali ykkönen. Ville Vahalahti 208 maalia tehtynä. Jerry Ahtola rauhoittaa tämän ylivoiman lopun. Sitä on 18 sekuntia jäljellä. Jänjönin poikittaisyöttö pomppii lopulta Vahalahdelle. Ahtola maalilla. Laukaus päin maalivahtia Jesse Virtanen. Ja sinne menee. Ahtola lataa maalin edestä kiekon pönttöön. 8 sekuntia oli enää Ville Hämäläisen rangaistusta jäljellä, kun Lukko siirtyy 2-1 johtoon. Näitä maaleja Ahtola tekee, kunhan vaan on siinä konttorissa maalin edustalla. Edessä ottelussa hyvin paljon samanlainen osuma. Lukon ylivoima tuottaa tuloksen ajassa 30-28. Siitä ensiksi Jesse Virtanen ja kiekko pomppii torjunnasta Ahtolalle. Virtanen saa syöttöpisteen tähän 30-28 numerot kahteen yhteen. Valitekijänä Jerry Ahtola, maalin syöttäjänä Jesse Virtanen. Maali on Ahtolan kuudes ja hän nousee Lukon sisäisessä maalipörssissä vähän niille sijoille, jossa hänen pitääkin olla, eli on jaetulla kakkospaikalla. Lukko on tehnyt molemmat maalinsa ylivoimalla. Myöskin Ville Vahalahti saa syöttöpinnan. Tähän se tietää sitä, että hänen pisteputkensa on 9 ottelun mittainen. Se on kuitenkin vielä aika kaukana siitä, missä liigan ennätys menee. Se on Esa Keskisen nimissä. Joulukuulta 85, marraskuulle 86 ja käsittämätön 32 ottelun pisteputki. Mutta marraskuussa ei kertaakaan Vahalahti ole jäänyt pisteitä. Onnistuuko Saipa kuittaamaan nopeasti? Sen 1-0 johdon se kuittasi.
minuuttia 3 sekuntia Lukon Gagnonin maalin jälkeen. Olavi Vaukkonen tasoitti silloin. Tommi Jokinen, Lauri Taipalus maalin syöttäjänä. Ja tässä hetki sitten 30-28. Jerry Ahtola maalin tekijänä, Jesse Virtanen, Ville Vahalahti maalin syöttäjänä. 26. päivä lokakuuta Ville Vahalahti on jäänyt viimeksi pisteitä. Tuhtituvan yleisö hiljenee, kun vetopaikka tulee Lauri Taipalukselle. Taipalus vetää kuitenkin Zaborskin maalin ohi. Sitkeä Saipa, se tekee kovasti töitä. Se haluaa tulla uudelleen rinnalle. Sipiläinen ja Vaukkonen tässä taistelutilanteessa vastakkain. Tulee tästä taklauksesta jäähy. Markku Flink taklaa Generalsin kumoon. Ja mikä on jäähyn syy? Se on mielenkiintoista nähdä. Onko se ryntäys vai onko se laitataklaus? Flink ei nyt ymmärrä tätä vihellystä. Jo kuudes rangaistus tässä erässä. Jos lasketaan vielä se Maalahdenkin jäähy, joka toki tuli avauserän loputtua. Se on laita taklaus tämän rangaistuksen syy. Markku Flink jäähylle aikaa 31.09. Sinne retkahtaa Generos aika ikävästi päin pleksiä. Espoolaislähtöinen 28-vuotias sentteri Markku Flink jäähylle. Generos pystyy varmasti jatkamaan ottelua. 2-minuuttinen tästä. Lukko on tehnyt 2 ylivoimamaalia. Jälleen Lukko ylivoimaa. Taipalus. Jesse Virtanen. Todellista läpimurto kauttaan pelaava Jesse Virtanen. Edellisen maaliin toinen syöttäjä. Ja Virtanen on pelannut tällä kaudella vasta 12 ottelua ja tehopisteitä puolustajalle hienot 1+6. Sitten tulee kova laukaus Ilkka Mikkolalta, maalivahdin häirintä. Aloitus keskialueelle. Siinä ihan selkeät merkit. Tuomarilta 26 sekuntia Lukko suttasi tähän ylivoiman alkuun. Vahalahden pinna tänään nosti hänet 25 pisteeseen, jossa pörssi kärki TPS Francis Pareen tätä iltaa. Viime kaudella Vahalahti Tepsissä 32 pistettä, nyt on koossa jo 25 ja hän on tehnyt enemmän maaleja kuin viime kaudella. Joten ihan uusi kevät on koittanut Vahalahdelle. Täällä Raumalla hän on tehnyt jatkosopimuksen 2 seuraavastakin vuodesta Lukon kanssa ja pyörittää nyt tätä ylivoimapeliä, jota on 1:08 jäljellä, 2-1 taululla. Kauniisti pelataan Ahtolalle. Ahtola yrittää jatkaa Vahalahdelle, mutta ei osu kunnolla kiekkoon ja siitä jatkosta ei tule mitään. Kiekko on Tommi Jokisella ja Jokinen tyytyy lyömään päätyyn. Näin Saipa pääsee vaihtamaan. Taipalus hyppää peliin jälleen. Toinen puolustaja on Ryan Glenn. Sami Venäläinen sekä Ville Hämäläinen ovat hyökkäjinä. Jesse Virtanen, tyylikäs ylöstuonti jälleen ja ylivoima lähtee pyörimään. Kiekko Toni Koivistolla, maali taakse menee. Uusi kartano, Ryan Glenn kuitenkin pääsee kiekkoon kiinni, purku ei onnistu. Tikkanen juntaa, kiekko päätyy. 29 sekuntia Flinkin rangaistusta jäljellä. Ryan Glenn, tämäkään purku ei lähde kyllä hänen tarkoittamallaan tavalla, mutta tärkein siinä on se, että kiekko menee raumalaispäätyyn asti. 16 sekuntia Flinkin jäähyä jäljellä. Tikkanen. Tikkaselta näppärä syöttö Joni Nikolle. Nikon laukauksen Bernard selvittää helpolla. Tavi. Tässä erässä ei juurikaan 5-5 vastaan peliä ole nähty. Jaatinen kiihdyttää alueelle ja pienestä kulmasta tulee siirto maalille. Bernard torjuu. Hetken päästä takaisin Kivikylän areenalle.
6 minuuttia 44 sekuntia toista erää Raumalla pelaamatta ja moni ihmetteli ennen tämän ottelun alkua, kun Saipa ilmoitti maalivahdikseen Andreas Bernardin. Hyvin on kuitenkin italialaisveskari tänään pelannut, siinä ei oikeastaan moitteen sijaa. Jussi Markkanen on urakoinut tällä kaudella Bernardille vasta kauden kolmas ja uran 13 liigaottelu. Toisessa päädyssä Ryan Sapolsky on ollut viime aikoina hyvä. Hänen pelaamisensa on rauhoittunut. Liike on parantunut. Kiekot jäävät yhä paremmin ensimmäisellä yrittämällä torjuntaa. Viidellä viittä vastaan pelataan ja se on yllättävää tähän erään, jossa on 6-2 minuuttista jo takana. Ryan Glenn. Eilen kahden maalisyötön lisäksi 5+20 minuuttia tilanteessa, jossa Patrick Davis loukkaantui. Hetki sitten jäähyllä ollut Flink työntää kiekon eteenpäin. Tässä on nyt Saipalla uudistettu ketju. Siinä laidoilla Leivo ja Vauhkonen. Flink, ja nyt on Leivolla paikka. Ja mikä ilmiömäinen torjunta Sapolskilta. Tomi Leivon kauden avausmaali jää haaveeksi. 37. laukaus Leivolta tällä kaudella, mutta nyt on edessä taikurin hanska. Linkin taklaus osuu Honkaheimoon pahasti maalin takana. Sen jälkeen Filip Riska tulee paikalle. Ja katsokaa tätä. Siinä tämän ottelun toistaiseksi upein torjunta Ryan Sapolskilta. Koho, Piitulainen, Tavi. Tämä ketju edelleen ihan alkuperäisessä koostumuksessaan. Pekka Tirkkonen tietysti ei peluta näitä nuoria pelaajia ihan samaan rytmiin kuin muita. Eli siitä näitä pieniä sääntöjä tulee. Laiturit nelosketjussa Joni Suutari ja Onni Toivanen. Yhteensä tähän mennessä 12 liigaottelua sillä kaksikolla. Jänion kolme Saipan pelaajan välistä, hän spurttaa päätyyn. Koho vie kuitenkin Jänionin irti kiekosta ja Saipa lähtee omaan hyökkäykseensä. Piitulainen viime aikoina vahvoja otteita esittänyt. Jesper Piitulainen, ikää 22 vuotta. Tämän kauden pisteet 4+5. Oho, sitten hämmästyy Sapolsky. Luulee, että kiekko tulee ihan jostain muualta. Se tuleekin yhtäkkiä hänen edestään kentälle takaisin. Pienen hämmennyksen vallassa tämän tilanteen jälkeen. Hups. Pieni hämmennys siitä ja seuraava torjunta aavistuksen epävarma. Rissanen, Jokinen, Vauhkonen jälleen ihan normaali koostumuksessa. Savilahti, Nagander, Backman puolustajina. Riskan ketju on jäällä raumalaisista. Erik Riska ei onnistu toimittamaan kiekkoa pois alueelta. 2-1, siinä Lukko johto. Backman nostaa jälleen hyökkäysalueelle kiekon. Jaatinen seisoo vielä jaloilla kiekkoa odottavalle Erik Riskalle. Riska ei pysty eteenpäin pelaamaan. Tikkanen vetää pitkään. Eikä pääse Lukko vaihtamaan, mikä on Saipa valmennuksen ratkaisu. Uudet miehet kehiin, nyt tulee nelosketju ihan alkuperäisessä koostumuksessa. Jussi Markkanen. Kova on Markkasen CV, on pelannut 3 kovan liigan finaaleissa.
heittänyt vähän Saipaa fyrkkaakin jo kymmenkunta vuotta sitten. Ja pitkältä reissulta mies palasi ja se on hieno asia, että Markkanen on saatu takaisin vielä pelaavana kiekkoilijana. Ryan Glenn viivalla vastassa Filip Riskaa. Ja tämä on ollut erittäin fyysinen peli. Kun kotipelejä paljon nähneenä, niin ehkä ihan tällaiselle samanlaiselle fyysiselle tasolle ei aiemmat näkemäni pelit ole nousseet. Jäähyjäkin tähän mennessä jo yhteensä. No Saipala on 10, Lukolla 6 minuuttia. Sami Venäläinen pikkusiirro taapäin Riikolalle ja Glenn puolestaan lyö kiekon päätyyn. Zapolski oli sitä mieltä, että nyt pitäisi vielä pitkästä. Vihelystä ei kuulu. Jälleen hätäinen purku Lukko päädystä. Lukko aika jumissa. Pääse omista mihinkään. Kyllä. 36-vuotias Aki Uusikartano saa 5 vuotta nuoremman Ville Kohon vastaansa. Koholla 13 kausi menossa Saipassa ja 7. kausi kapteenina. Koko ura samassa seurassa. Näitä pelaajia on tänä päivänä harvassa. Ryan Glenn päätyy. Nyt lähtee Glenn. Ei päätyy, vaan lähtee jäähylle ihan hetken kuluttua. Lukko pelaa jo ilman veskaria. Ja edelleenkin sama jäähyly jatkuu. ...33-vuotias Montreal Canadiensin varaus kesältä 2000. Puolustaja Ryan Glenn jäähylle. 35-52 on jäähyn aika. Saipa sotkee näihin jäähyihin kyllä omaa peliään. Glennillä 39 rangaistusminuuttia ja sillä määrällä 20 sijaan tietämillä jäähytilastossa. Sien Jyri Marttinen 1 76 jäähyminuutilla. Siv Liivi 65 minuuttia. Ville Nieminen 3 63 minuuttia. Tuomas Huhtanen nousi eilen jäähytilaston neloseksi. Ja sitten on Ilkka Mikkolalla paikka viedä Lukko 3-1 johtoon. Ryan Glennillä ei NHL-otteluita tilastoissaan ole. 4 kautta hän on kuitenkin viipynyt AHL:ssä, jossa pelannut 160 matsia. Ville Hämäläinen on Gannion aloituksen vastakkain. Lukko ylivoima menossa. Lukko on tehnyt molemmat maalinsa ylivoimalla. Jesse Virtanen on ottanut rohkeaa roolia ja tämä rohkeus tuo Savilahti Naganderille 2-minuuttisen ja Lukolle 2 miehen ylivoiman. Olipa pahan näköinen tilanne. Tässä vielä Jesse Virtanen. Polvi taklaus. Alkukauden Jesse Virtanen paranteli olkapäätään. Savilahti Nagander lähtee nyt pihalle tästä ottelusta. Toivottavasti Virtanen selviää tästä suuremmitta vammoitta. Ainakin nyt ihan omin voimin hän sieltä jäältä tulee. Oikeastaan tästä Saipan tämän erän jäähylystä vielä puuttui. Tässä saattaa olla tämän ottelun lopullinen ratkaisu. 36-11. Savilahti Nagander. Shugo plus 5 minuutter. Enempää siitä ei voi antaa. Savilahti Nagander nousee huijauksessa jäähytilastossa 58 minuuttiin ja sijalle 6 Antti Tyrväisen ja Jarkko Ruudun väliin.
tämän erän Lukko saa pelata ylivoimaa ja seuraavat minuutti 41 sekuntia raumalaiset kahden miehen ylivoimalla. Mikä on Jesse Virtasen tilanne? Pystyykö hän jatkamaan vielä tänä iltana tätä ottelua? Siellä on testi menossa juuri nyt vaihtopenkillä. Ville Koho on aloittamassa Jerry Ahtolaa vastaan. Ahtolan polven alle kiekko jää ja loistavaa taistelua Lauri Taipalukselta, joka kaatuessaankin onnistuu lyömään kiekon pois alueelta. 1.5 minuuttia vielä Ryan Glennin kakkosta jäljellä. 5-3 vastaan pelataan siis tällä hetkellä. Ahtola tämän erän maalintekijä ainoa toistaiseksi. Ahtola parkkeeraa jälleen siihen maalin eteen. Tässä on Ville Vahalahti. Aaron Gannion takatolpalla Vahalahti. Vahalahti ja Mikkola lataa Gannion. Hankalasta asetusta ei pääse ampumaan. Vahalahti ampuu tästä. Gannion vielä 59 sekuntia kahden miehen ylivoimaa. Mikkola ja Vahalahti vaihtavat paikkaa. Mikkola lataa. Koho kurottaa kuitenkin mailansa tämän laukauksen tielle. Ja niin jää vielä 51 ylivoimasekuntia kahden miehen ylivoimaa. Mikkola tilanteessa ainoa puolustaja neljällä hyökkääjällä. Lukko tätä tilannetta järjestelee. Ahtola, Gannion, Vahalahti ja Koivisto. Ville Hämäläinen hyppää nyt kolmanneksi Saipa-pelaajaksi. Saipalta hyvää taistelua toistaiseksi tässä kahden miehen alivoimalla. Ahtola, Ville Hämäläinen kaksikko aloituksessa. Ahtola voittaa aloituksen, mutta pistää kiekkoon liikaa voimaa taakse. Näin Lukko hakee keskialueelta vauhtia. Vahalahti jättää Koivistolle. Ahtola jälleen patsastelemaan siihen maalille. Mikkola siirtää Gannionille. Vahalahtia ei jätetä vapaaksi. Hänen vaarallisuutensa näissä tilanteissa tiedetään. Gannion, Mikkola, 27 ylivoimasekuntia. Kahden miehen ylivoimaa siis jäljellä. Koivisto pelaa Vahalahdelle. Vahalahti, Mikkola vaihtavat jälleen paikkaa. Vahalahti siirtää kiekon Gannionille. Ahtola, Koivisto. Eikä kunnon paikkaa sitä oikein tulekin. Tulee kyllä Ahtolalle, joka on hyvässä saumassa, mutta nyt saa Gannion kiekon. Vahalahti maila pystyssä tilanteeseen. Tämän haistaa kuitenkin Ville Hämäläinen. Hämäläiseltä maila pois. Ja siinä on sitten paikka, josta pääsee Mikkola ampumaan. Nyt pelataan oikeastaan 5.5 vastaan. Nyt tulee Glenn jäälle 5.3 vastaan. Ja tämä puolikas on Ville Hämäläinen, jolla ei ole työkalua kädessä. 3.09 vielä tätä ylivoimaa jäljellä ja nyt tullaan alueelta ulos. Ville Hämäläinen painaa suoraan vaihtoaitioon. Uusi mies Jaakko Rissanen hyppää peliin mukaan. Lukko tulee alueelle ja Rissanen ehtii katkaisemaan. 1.45 erää pelaamatta. Ja Lukko suttasi kyllä täydellisesti tämän oman hienon mahdollisuutensa. Kaiken lisäksi Ryan Glenn ja Savilahti Naganer. Nämä tärkeät puolustajat olivat yhtä aikaa sivussa. Ja Savilahti Naganer ei siis tähän otteluun enää palaa. Palaako Jesse Virtanen? Se on toinen juttu. Nyt on Jaatisella kiire, kun Tommi Jokinen tulee vauhdilla. Jokinen höyryää kulmaan, kiekko jää kuitenkin Tikkaselle. Minuutti 15 jäljellä. Saipa kannalta tietysti hyvä juttu, että tämä vitonen jakautuu tämän erään loppuun ja kolmannen erään alkuun. Aki Uusikartan ottaa taitavasti kiekon, pelaa sen Tikkaselle. Tikkanen viivalla rohkeasti pelaten. Viimeinen minuutti tästä erästä käynnistyy Uusikartano. Uusikartanon ratkaisu, mikä se on? Samanlaisista tilanteista Gannion teki ottelun avausmaalin, kun syöttöpaikkaa ei ollut. Hän meni ja ampui kiekon häkkiin. Ja nyt maalin edessä on taas aikamoinen sähinä. Siellä on Riikola painimassa. Ja tilanne purkaantuu. Kiekko aina Chapolskille asti. Mikko Taipalus vastassa. Koivisto Vahalahti hyppäävät jälleen peliin. Lauri Taipalus taistelee kulmassa. Saipa edelleenkin neljällä ja sillä on vielä... Ai ai, Nikko lurittaa kiekon sisään. Tulee härskisti siihen maalille ja onnistuu uittamaan kiekon jostain suojusten välistä sisään. Erää jäljellä 16 sekuntia. Se tulee Lukon kannalta tärkeään paikkaan. Lukko sähläsi jo tätä kahden miehen ylivoimaansa ihan huolella sen jälkeen.
5-4 vastaan pelissäkään ei hurraamista ollut, mutta seitsemännen kerran tällä kaudella Joni Nikko onnistuu maaliteossa ja näin Nikko nousee Lukon sisäisessä pörssissä, maalipörssissä kakkoseksi. Siitä suupaisee Nikko kerran vielä sinne suojuksiin ja aika onnekkaastikin tämä kiekko lopulta häkkiin menee. Mutta 3-1 numerot Saipan kannalta tylyyn paikkaan, koska alivoimatilannetta jää vielä minuutti 12 sekuntia kolmannen erän alkuun. 39-44 Joni Nikko maalintekijänä. Kun lyö kiekko vielä päätyyn, sekunnit käyvät vähin. Vahalahti Uusikartano maalin syöttäjinä. Vahalahdelle toinen tehopiste tässä erässä. Ja niin jää vielä minuutti 12 sekuntia. Ei jää, sillä Lukko ottaa nyt tähän. Todennäköisesti vielä jäähyn erän loppuun, vai mikä on homman nimi. Tuomarin käsi on pystyssä ja Simon Backman kärsivän näköisenä, mutta näihin asioihin. No niin, se oli ihan selvä tilanne ja näin kolmannen erän alku, se lähtee liikkeelle 4-4 vastaan, mutta Lukko johtaa, kun kaksi erää on takana, 3-1. Sipiläiselle rangaistus tulee. Torjunnat Zapolskilla ainoastaan 4 torjuntaa tässä erässä, Bernard 11 torjuntaa. Kaksi muuta ottelua tasaisissa merkeissä. Tappara johtaa Kärppiä vastaan 2-1 ottelu erätauolla ja TPS Blues on 2-2 numeroissa. Jerry Ahtola, nyt ainakin tilastomerkintöjä riitti. Milloin näet tämän toisen erän? No, niin kuin sanoin, niin paljon jäähyä, aika rikkonainen erä. Että vähän ehkä meillä, jos omaan peliin puuttuu, niin vähän tekeminen laski ensimmäisestä erästä, mutta rikkonaista peliä, että jäähy suuntaan ja toiseen, mutta onneksi saatiin nyt pari hyveä onnistumaan. Niin, ylivoimalla ainakin olette päässyt jauhaamaan. Kuinka tyytyväinen olet nyt siihen, miten se pyörii? Kaikki maalit tietysti tullut hyvällä. No joo, maalit on tullut hyvällä. Että se siinä on se tärkein pointti, että ei ole mitään järin kauneita ollut. Että siitä kakkoskiekot läheltä sisään. Että paljon on panostettu siihen, että saadaan ensimmäinen laukaus ja sitä kautta sit se tilanne sinne maalille ja sieltä kautta tehtyä ne maalit. Että tänään on ainakin mennyt hyvin. Mitä pyrit itse siinä yvellä samaan aikaiseksi? Ainakin pysäköit siihen Bernardin eteen aika tunnollisesti. No joo, siinä on se mun rooli olla siinä. Tarjota apua siihen keskellä ja olla sit laukausta edessä ja olla kakkoskiekossa ja tehdä se Vahalle ja Aaronille sit tilaa pyörittää sitä peliä. Että se on se mun rooli. Paljonko nämä erikoistilanteet noin muuten sotkee peliä? Vaikka se onkin ylivoimaa, niin kyllähän siinä pieni rikkonaisuus tulee. No joo, kyllä siinä vähän tulee. Mutta en mä tiedä. Että nyt on tullut onnistumisiin. Niin totta kai siitä saa energiaa, mutta silloin tietenkin, jos se toimii, niin se vähän aina tiputtaa sitä pelin tempoa, mutta toivotaan, että saadaan noista vähän energiaa ja hyvä kolmas erä. Mitä viedään matsi loppuun? Nostetaan vähän tekemistä ja kaveri taistelee hemmetin hyvin, että siitä hatun nosto heille, että meidän pitää olla kyllä valmis tuohon viimeiseen erään. Kiitos tsemppiä sinne. Kiitos. Näin siinä hei, Jerry Ahtola kertoi tuntemuksia kahden erän jälkeen. Nähtiin melko rikkonainen erä hei. Joo, kyllä tosiaan. Tai se on 10 kakkosta ja 1 vitonen, että se on aika paljon yhteen erää kyllä. Että siinä ei kyllä kovin suunnitelmasta peliä voi oikein esittää, että turhan paljon turhia jäyjä. Niin, siinä tarjottiin Lukolle kyllä jo pitkään 5-3 vastaan ja sitä tavallaan ei nyt vielä voi sanoa naula arkkuun, mutta ainakin niin kuin henkisesti isoa maalia. Se sitten loppujen lopuksi onneksi raumalaisten kannalta no, tuli sieltä. Juteltiin Vellun kanssa sen ylivoiman pyöriessä, että jos ei tätä nyt käytä, niin tässä on se vaaran paikka, että kun minä teen, niin kaveri tekee. Ja se näytti kyllä jo siltä pahasti yhdessä vaiheessa, kun se kakkonen pääsi loppumaan. Mutta 3-1 peli on sieltä auki. Sieltä se tuli, kyllä, ja sitä ennen tuli kuitenkin 2-1 maali. Ja katsotaan se tähän alkuun. Vellu, näitä Rauma käyttää näitä YV-paikkoja nyt. Kiekko kulkee hyvin, Virtasen tuohon pakin jalasta tuohon Ahtolalle, ja Ahtola vetää tyhjiä, ettei siinä se enempää, mutta hyvin Lukko pyörittää alivoimaa, ylivoimaa, ja tosiaan niin tuosta Ahtola ei voi enää edettä, tuosta pakin jalasta tuonne Ahtolalle ja tyhjä maali. Sitten näin nähtiin tässä erässä
kahden maalin lisäksi myös hienoja torjuntoja. Ja tästä voidaan suoraankin siirtää sitten Jaborskin. Jaborskin huimaan torjuntatyöskentelyyn tässä ottelussa. Se oli melkoinen pelastus tämän matsin. Joo, tämä oli kyllä tosi mahtava pelastus. Tuota, ryöstö suorastaan, maaliryöstö. Kyllä, siinä Leivolle tarjottiin melkoista paikkaa laittaa hattu niin sanotusti naulaan ja pelitasoihin, mutta ei. Ja sitten kuten sanoitte molemmat herrat äsken, että jos et itse tee, niin kaveri tekee. Lukko tosiaan tässä lopussa 5-3 YV:llä. Ei ihan siinä onnistunut loppuun, sitten kuitenkin sai tehtyä 5-4 YV:llä tähän 3-1 johtomaali. Joo, Nikko tuota, noin ryöstää tuolta kulmasta kiekon ja nousee röyhkeästi, niin kuin Nikolla on tapana tehdä tuolta. Siinä on tuolla kaverilla kyllä niin oikea tuota, asenne tähän peliin, että maalille kun mennään, niin kuin tuolta nousee ja sinne vaan ja kiekko sisään, sieltä ne maalit tulee. Tällainen voisi tulla vaikka tasakentällä, sitä kyllä, ei ole mikään ylivoimamaali tyypillinen. Ei vaan Nikko tekee näitä kyllä just silloin. Henkilökohtainen. Silloin tämmöinen henkilökohtainen tatsi kyllä tässä kohtaa ja tämmöinen röyhkiös tästä kaverista myös kuullaan vielä paljon. Ja kuultu jo tämän kauden aikana, muistin jatkuvasti kun puhutaan pelaajista, niin sieltä nousee tämän herran nimi esiin. Katsotaan pelaajavertailu tähän väliin, miltä se näyttää. Siinä Virtanen 12,5 minuuttia ja Backman vetää siellä isolla minuuteilla 24 minuuttia hakee. Sanoisin varsinkin tuosta Jesse Virtasesta, kun seuraa nyt kummosta roolia, hän tosiaan niin kuin tuolla, hän saa vastuuta, hän ottaa vastuuta, hän pitää kiekkoa, hän tuo ylivoimalla, hän tuo kiekon jalalla ylös, jos ei se muuten mene. Hän peluttaa sitä ylivoimaa tosi hyvin ja tuota, noin valitettavasti nyt tuossa ylivoimassa, kun hän toi kiekkoa, niin Samanderi vähän häntä kaltoin kohteli, että tuota, noin, toivottavasti ei nyt loukannut taas, kun hänellä on jo yksi loukkaantuminen alla, mutta näytti ainakin pääsevän tuosta. Tämä on pahan näköisiä tässä. Kyllähän Savilahtin Agader kävi heti, meni tähän pelaajan luokse, itse pelaajan luokse ja sanoi, että tulkaa Jesamar, että missään nimessä ei tahallisesta vahingoittamista ollut kyse, vaan kylläkin kaverista heti, että hemmetti sentään, se polvi oli väärässä paikassa. Joo, ei Savilahti ole semmoinen mikään sikapelaaja. Tuota, nyt sattui tämmöinen, että tämä on niin kuin enemmän niin kuin vahinko, mutta siinä on vain ihminen tapa monella paikalla, että aletaan venyttää sitä polvea. Ja sitten kun Savilahti venyttää sen polven, niin se meni sinne toiseen puoleen kaukaloon, kun se on sen verran iso jätkä, että tuota, siitä ei kyllä paljon ohi mene. Selvä, 5-20 ja ihan turhia juttuja tuolla kaukolossa. Siinä voi mennä pojalla uraa, jos tosiaan niin kuin pahasti sattuu. Näitä ei pitäisi tulla kyllä. Et jos se menee ohi, niin se menee ohi, antaa mennä vaan, mutta ei tuolla oltuisi oikein. Ei tämä ole kyllä Savilahden tapaista, mutta nyt se sattuu. Ikävä tilanne, tosi ikävä tilanne. Se näki, että Savilahti itse painuu myös. En usko, että painuu sen takia allapäin koppia, että olen ottelusta pihalle, vaan sen takia, että mitä tapahtuu. Kyllä, että hän tuota, otti kaveria tuolla tavalla. Se ei ole hyvä juttu kiekolle. Toivotaan tosiaan, että kaikki on tämän suhteen kunnossa ja nähdään kaverit myös, tai Savilahti ei tässä pelissä nähdään enää, mutta toivotaan tästä taklauksesta, väärästä polvitaklauksesta, toivotaan äkkiä pelikuntoon. Nyt kuitenkin mainoksille ja sitten haastattelussa Rauma Lukon toimitusjohtaja. Mainoskatko jälkeen ja sitten päästään puimaan hieman lisää tätä Lukotilannetta. Okay.
Tervetuloa takaisin tänne Kivikylän Areenalle sitten seuraavaksi haastattelussa Rauman Lukon toimitusjohtaja live-haastattelussa. Tänään on puhuttu RTK ja Rauman Lukon ainutlaatuisesta toiminnasta Suomen urheilukartalla, kai sen näin voi sanoa. Lukon toimitusjohtaja Timo Rajala, olet sanonut, että tällä kaudella odotat Lukon liikevaihdon ylittävän 8 miljoonaa euroa. Mikä siinä on RTK:n osuus ja mistä muusta se koostuu? Siis RTK:n osuus on meille, niin kuin, he on meille yksi iso sponsori. Sanotaan, että se luokka on suurin piirtein semmoinen, mitä niin isoimmat sponsorit on näissä oikeastaan niin joka joukkueella. Se on sen osuus, että ei sen isompi. Kuinka paljon Lukko on RTK varassa tässä mielessä? Kyllähän me tietenkin me ollaan tehty tappiollisia tuloksia ja sitten konserniavustuksen kautta ollaan saatu paikattua se nollatulokset. Siinä mielessä ollaan kyllä niin RTK:n kautta konsernin varassa. Mistä summista puhutaan näiden tappioiden paikkaamisen yhteydessä? Siis ne on pyörinyt siinä miljoona molemmin puolin tässä viimeiset 4-5 vuotta. No niin, mistä muusta nämä kulut muodostuu? Lukon pelaajabudjetti, se on liikan kärkipäätä, mutta tosiaan komeasta liikevaihdosta huolimatta tappiota, mistä se tulee? Siis meillähän on liikevaihto tänään, vaan tulee ylittää sen 8 miljoonaa, ja se on jonkun verran poikkeuksella verrattuna muihin liikajoukkuihin. Meillä yhteistyökumppanitosuus on noin 3,5 miljoonaa, ravintolatoiminta noin 3 miljoonaa, ja sitten nämä pääsylipit 1,5 miljoonaa. Sitten tietenkin se ravintolatoiminnan liikevaihto on jo semmoista liikevaihtoa, mikä tulee ilman kuluja, että siihen menee myös paljon kuluja, että se ei ole niinku puhdas tulo. Mitä konkreettista RTK-yhteistyö on mahdollistanut Rauman Lukolle? Kyllähän se on mahdollistanut muun muassa hallisaneerauksen silloin 2006 syksyllä, missä Santala Jykki oli silloin vetämässä sitä hommaa. Ja se on se oikeastaan iso juttu. Ja totta kai niin tämä panostus tähän urheiluun siinä mittakaavassa, millä me ollaan pystytty nyt toimimaan, niin kyllähän se on myös ollut heidän ansiota. Se on polttava kysymys monien mielessä, nimenomaan tämä panostus urheiluun. Kuten sanottu, pelaajabudjetti on hyvä, liikevaihto erinomainen. Silti tuolla on vain yksi viini katossa, sekin ennen RTK-aikaa. Himmeämpiä mitaleita on tullut muutama, mutta suomeksi sanottuna, miksi Lukko ei menesty tämän paremmin? Joo, se kirkkain mitali puuttu ja hopeakin puuttu. Nyt on viimeinen 3 vuotta ollaan oltu kummin 2 kertaa välierissä, tai ainoastaan Jyppi on menestynyt meitä paremmin niin kuin siinä mielessä. Viehuan kivilinapalkinnosta oltiin 2. heti plussin jälkeen. Että kyllä me sitä menestystäkin ollaan jonkun verran saatu, mutta kirkkaimmat mitalit puuttu ja niitä haetaan. Näin Timo Rajala ja Aleksia Bellu ja Jyrki Santala jatkavat tästä. Näin Lukon toimitusjohtaja Timo Rajala. Siinä ensin hieman varovasti taas väisteli samalla tavalla kuin Kiekko Tuki ry:n Rafa, että se nyt on ihan siinä samalla tasolla kuin muidenkin liigajoukkuiden pääspois. Kyllä mä voin suoraan sanoa, että se on täysin eri levelillä. Se on ihan fine. Miksi tätä kysymystä, Jyrki, miksi tätä väistellään, miksi ei sit olla ylpeitä? Sitä mäkin ihmettelen. Silloin kun mä tulin tänne Raumalle, niin kuin taisin aikaisemminkin sanoa, niin mä sanoin silloin, että tätä pitää niin kuin pitää suurena saavutuksena. Ja tämä on Raumalainen kiekkoliike on tämän ihan itse tehnyt. Kukaan ei kanna tänne mitään makkararahaa tai muuta ulkopuolista rahaa. Ja tässä on sekin hyvä puoli, että tämä Raumalaiskiekkoilun tuki, jossa on noin 60 jäsentä, se ei koskaan kyllästy tähän toimintaan ja vaihda johonkin toiseen lajiin, vaan se on vihkiytynyt Lukon porukkaa ja ne on tämän toteuttaneet ja siitä sitä rahaa tulee ja sitä pitäisi nauttia. Nyt on kysymys siitä, että koska sillä rahalla ruvetaan saamaan myös urheilullisia tuloksia. Niin, koska tällä hetkellä Rauman Lukon liikevaihto on ylittää 8 miljoonaa euroa. Siinä sanottiin äsken, että sponsoroiden osuus noin 3,5 miljoonaa euroa. Ravintolatoiminnan osuus 3 miljoonaa, se on aivan huikaseva. Eli Lukko omistaa siis kaikki ravintolat. Tämä tapahtuu paljon muuta kuin jääkiekko-otteluita. Velluketolla, tuollaisella budjetilla kun pääsee operoimaan, niin vaikka siinä nyt luoteltiin jotain palkintoja, mitä tässä on tullut, niin kyllähän tällä budjetilla pitäisi nyt, sanotaan nyt näin, että vähintään joka 3. joka 4. vuosi pelata finaaleissa. No kyllä mä lähden siitä, että tuolla budjetilla kun lähdetään niin kuin operoimaan, niin täytyisi olla, mutta kyllä tietysti tämä saman kirveen voidaan heittää monelle muullekin taholle, jos ajatellaan niin kuin ihan sillä tavalla, että kyllähän siellä on niin kuin 4 selvästi edellä muita, että tuota, Jokerit, IFK ja tuota, noi Kärpät ja Lukko, ne ovat niin kuin tavallaan ihan eri kasteissa sillä tavalla, että heillä on omat systeemit ja omat kuviot, että tämä saman voisi myös heittää heillekin, mutta kyllähän selvä asia, että tuolla budjetilla kun operoidaan, niin kyllä ehdottomasti pitäisi olla joka vuosi nämä samat seurat vähintään siellä 6 joukossa. Jos ajatellaan, mitä täällä ollaan nyt oltu viimeisen 15 vuoden aikana, nyt on tullut 1 pronssi, niin se on kyllä aika huono suoritus. Mutta tähän liittyy vähän tämmöinen raumalainen mentaliteetti. Mulla on semmoinen käsitys, että sulla on aika hyvä käsitys siitä. No ollaan vähän mukavuuden haluisia, eikä ehkä lyödä ihan 100 lasissa kaikkea peliin. Ja ehkä se raha tulee hiukan liian helpolla. Niin, kun siitä rahasta nimenomaan, kun puhutaan konserniavustuksesta, tässä tapauksessa mun mielestä edelleen se on niin väärä termi, koska tää on luotu aikalaan jääkiekkoon varten tää systeemi.
Eli eikö meidän studion viesti on aika selkeä, että olkaa ylpeitä, tuokaa se jopa avoimemmin esiin ja tuokaa rohkeasti tavoitteet, hei, että me ollaan oikeasti isoja. Ja käyttäkää ammattitaitoisesti ne resurssit hyväksi. Selkeä viesti Raumalle, olkaa oikeasti ylpeitä. Tämä on ihan ainutlaatuinen tilanne suomalaisessa urheilussa, tämän kokoinen selkänoja. Nyt kuitenkin Tappara Kärpät kärkikatsiin, mitä siellä on tapahtunut toisessa erässä. Hakametsän toisessa erässä tempo säilyy räväkkänä alusta alkaen. Kärppien avausmaalin syöttänyt Julius Juntila nousee laidasta ja pujottaa kiekon maalille. Ketjukaverit ovat nälkäisenä paluukiekolla, mutta Juha Metsola ei sellaista anna, vaan sulkee pelivälineen varusteisiinsa. Toisen erän ensimmäisen 10-minuuttisen aikana kotijoukkue pääsee ylivoimalle kahdesti. Kärpät pelaa kuitenkin sen verran laadukasta alivoimaa, että tätä Teemu Aallon vihaista Vantaimeria lähemmäs maalia Tappara ei pääse. Ainoastaan parisen minuuttia edellisen erikoistilanteen päättymisestä Tapparalle aukeaa lähes 2 minuutin mittainen kahden miehen ylivoima. Tämä erikoistilanne maistuu isännille. Jan-Mikael Järvinen tekee totutusti peliä ja kun syöttöpaikkaa ei löydy, Järvinen laittaa kiekon itse maaliin. 2-1 johtomaali on ovelalle keskushyökkääjälle kauden 5. täysosuma. Ylivoimien myötä Tappara on toisessa erässä vahvasti kuskin paikalla. 3-1 osuma on lähellä, kun Ville Nieminen on sutia ilmasta Kristian Kuuselan lähettämän lätyn rynnäksen selän taakse. Tällä kertaa kiekon sijasta maaliin päätyy kuitenkin Nemo itse. Tervetuloa takaisin Tuhtitupaan Raumalle, jossa tilanne on se, että Lukko johtaa ottelua 3-1. Nyt pelataan 4-4 vastaan. Tässä on Olli Sipiläinen, joka sai ajassa 40-0-0 2 minuutin rangaistuksen korkeasta mailasta. Minuutti 7 sekuntia Pär Savilahti Naganderin vitosta vielä jäljellä. Joten kun tämä vitonen loppuu, niin Saipalle jää ylivoima-aikaa sellaiset vajaa minuutti. Vahalahti, 496 pistettä miehellä tällä hetkellä. Hän nousee kaikkien aikojen tilastossa Pasi Saarelan rinnalle. Se oikeuttaa tämä 496 pistettä. Siellä on mulle 23 kaikkien aikojen pistetilastossa. 9 peräkkäistä pisteottelua Vahalahdella ja niissä 7+8 eli 15 pistettä. 25 sekuntia vielä tätä Savilahti Naganderin vitosta. Joni Nikko teki maalin 3-1 sen vitosen aikana. Ja se ei ollut kyllä
varsinaisesti Lukon erinomaisuutta eikä hyvyyttä, vaan se oli Joni Nikon henkilökohtaista röyhkeyttä ja maalivainua. Hän tuli härskisti kulmasta maalille ja painoi kiekon. Ja sitten hiukan onnekkaastikin ohi maalivahti Andreas Bernardin. Tämä mies, joka pysäyttää kiekon, Bernard, on torjunut kahden erän aikana 21 kertaa. Zapolski Lukon maalilla 10 vähemmän. 37 rangaistusminuuttia Saipalla, Lukolla 8. Siinä huima ero. Saipa ei kuitenkaan missään tapauksessa ole antautunut. Se pelaa ylivoimalla tällä hetkellä. Kiekko viivaan ja siitä Ryan Glenn eteenpäin. Tilanne tuomitaan kuitenkin paitsioksi ja 15 sekuntia jää Sipiläisen illan toista, 2 minuuttia vielä jäljelle. Toinen erä, se oli niin rikkonainen, että kaikki pelaajat eivät tainneet jäällä edes käydä, sillä erikoistilanne oli päällä vähän koko ajan. Esimerkiksi Saipan nelosen laiturit Suutari ja Toivanen taisivat käydä kerran kurkkaamassa jäällä pelitapahtumia. Uusi paitsio. Toivottavasti nyt päästään tässä erässä pelaamaan vähän pitempiä pätkiä täysillä miehistöillä. Pär Savilahti Naganderin polvitaklaus osui Jesse Virtaseen, joka on siellä edelleenkin pelitamineen tyllään. Mikä on miehen kunto, niin sitä voi vain arvailla, mutta ilmeisesti kovin pahasta loukkaantumista ei kyse ole, koska hän on edelleen pelissä mukana. Sipiläinen jäähyaitiosta tultuaan ja lyö kiekon pois omalta alueelta. Lauri Taipalus tämän kolmannen erän joutuu Saipa siis pelaamaan viidellä puolustajalla. Savilahti Naganderille pelirangaistus. Markku Flink keskellä loistopaikassa. Backmanilta hieno syöttö, mutta Flink kadottaa kiekon ratkaisevalla hetkellä. Lukko lyö pitkään, se ei pääse vaihtamaan. Jesse Virtanen on jäällä tällä hetkellä. Jaatinen Virtanen puolustaja parina. Viitulainen, Koho, Tavi. Tässä se hyökkäystrio, jolla Saipa hakee kavennusta 3-2. Koho pääsee yrittämään, mutta veto lähtee kuitenkin pakin kautta aina kulmaan ja Lukko tulee alueelta ulos. Toni Koivisto. Tässä on Jesse Virtanen, joka luistelee nyt ainakin ihan moitteettoman näköisesti. Virtanen tuo kiekon hyökkäysalueelle, ohittaa siinä Piitulaisen. Riikola tulee vastaan. Tavi hukkaa kiekon keskialueelle. 3 ensimmäistä minuuttia on tullut kolmannesta erästä takana. Lukko johtaa 3 ylivoimamaalilla. 3-1 tätä ottelua. Olavi Vaukkonen on vastannut Saipan ainoasta osumasta avauserässä. Se on ainoa maali 5-5 vastaan tässä ottelussa. Ryan Glenn. Sami Venäläisen maalasta kiekko pitkänä päätyy. Rikkonainen on tämä kolmannen erän alkukin ollut. Ehdoton yllätys mies Saipan takalinjoilla on ollut tämä 33-vuotias kanukki Ryan Glenn. Hän on puolustajien pörssissäkin kolmantena edellä vain Eronen ja Söderholm. Kummallakin yksi pinna enemmän kuin Ryan Glennillä. Jäni on vie tämän aloituksen. Generous päädyssä ja Ryan Glenn Generous nurin. Siitä ei rangaistusta tule. Uudelleen Matt Generous. Kankean näköisesti Generous siinä operoi, mutta pystyy toimittamaan kiekon kuitenkin päätyy. Jerry Ahtola vastaan Ryan Glenn. Glenn ottaa väkevästi kiekon. Syöttö keskelle, se menee perille Sami Venäläiselle. Venäläinen vispaa viivan yli, mutta siellä on Ville Hämäläinen myöskin viivan väärällä puolella. Paitsi jo raukeaa, kun keltapaidat tulevat ulos Lukon päädystä. Jälleen minuutti luiskahti ja
jollain tavalla tämä tietysti Lukon käsikirjoituksen mukaan menee. Saipa ei pääse peliin kiinni kunnolla. Juhani Jasu nostaa kiekon päätyyn. Aki Kangasmäki vauhdilla kiekon perään. Rissanen. Nyt lähtee Saipa koko rintamalla hyökkäykseen. Keränen keskialueella. Kovasti huitoen menee ja pysäyttää Saipan hyökkäyksen. Rissanen. Eli Priska. Priska pelaa varman päälle tilanteen. Erik Riska, Sipiläinen mukana. Näin pysähtyy tämä Lukon hyökkäys. Viivalta kuitenkin Jaatisen huiskaus sinne päätyyn. Saako Saipa kontrolloituja hyökkäyksiä aikaan? Niitä se on hakenut tässä erään alkuun, mutta toistaiseksi niitä ei ole nähty. Flinkillä yksi paikka, hän ei saanut kiekkoa mukaansa. Onni Toivanen ja tämä mies Suutari nyt jäällä ja kyllä on energiaa nuorilla miehillä. Suutari pääsee ampumaan. Ryan Sapolski kuitenkin kiekon tiellä. Viime kaudella Saipan A-nuorissa pelannut Joni Suutari. 21-vuotias hyökkääjä ihan määrätietoisesti maalipaikalle. TPS Blues jäljellä enää 7.40 ja 2-2. Tappara johtaa Kärppiä vastaan kärkiottelussa 2-1, kun 11 minuuttia risat on peliaikaa jäljellä. Jänion ja Koho aloituksessa. Koho vie kiekon. Simo-Pekka Riikola. Riikolalta syöttö Piitulaiselle. Nyt lähtee Ryan Glenkin sinne maalille. Saipan on pikkuhiljaa pieniä riskejä otettava. Nyt peli lähtee pyörimään. Ryan Glennin laukaus menee vajaa metrin takatolpan ohi. Riikola Riikolalta päätyy. Tavi ei tavoita kiekkoa. Nyt menee Koho maaliin. Ja se tietää Lukolle jäähyä. Jäähylle lähtee sentteri Jänion. Saipa saa hyvän paikkaan ylivoiman, kun 45-23 on pelattu. 45-23, Gänion 2 minuuttia. Se on Lukon 5-2 tänä iltana. Gänionin vasta 5-2 minuuttinen liigassa. Viime kaudella mies pelasi Winnipeg Jetsissä 10 ottelua teholla 3+0. Rissanen, Vauhkonen, Jokinen, Backman, Taipalus. Tässä Saipan pelaajat ylivoimatilanteessa. Filip Riska aloittamassa, mutta Rissanen vie tämän aloituksen. Backman lähettää kiekon maalille. Siinä oli hyvä idea ja maskia oli aika lailla. Zaposki selviää tilanteesta Riska. Rissasen syötön katkaisee kuitenkin Filip Riska. Lukko vaihtaa uuden alivoimakaksikon. Vahalahti ja Jasu hyppäävät peliin mukaan. Vahalahti saa käydä ilmaiseksi hakemassa kiekon päädystä. Jasu ampuu Bernhardin maalin editse. Olavi Vauhkonen ottaa kiekon. Minuutti 26 sekuntia vielä Aaron Gagnonin rangaistusta jäljellä. Taipalus oli toinen syöttäjä Saipan maalissa. Honkaheimo runnoo kiekon eteenpäin. Viivan yli se ei tule. Nyt tulee. Helpolla pääsee Juhani Jasu kiekkoon kiinni. Jälleen pääsee vaihtamaan Lukko uudet alivoiman pelaajat. Sipiläinen ja Riska jälleen hyökkäys duona. Ja sitten kiekko nousee kyllä todella kovaa sinne lehtereille. 56 sekuntia tätä Saipan ylivoimaa jäljellä. Miettelijänä Virkkosen Pekka tällä hetkellä. Glenn. Tavi vastaan Tikkanen. Tavin kiemuroiden jälkeen kiekko Koholle. Glenn viivalla. Riikola. Riikolalta onnekkaasti Ryan Glennille. Glenn ampuu. Tikkanen heittäytyy kiekon tielle. Raumalaisyleisö innostuu tästä blokkauksesta. Filip Riska ja Ryan Glenn vastakkain. Riska lähtee ilmojen teille. Nyt tulee Tavi.
kiekko lähtee kuitenkin suoraan maalivahti Chapolskille saakka. 24 sekuntia vielä tätä ylivoimapeliä jäljellä. Lukon alivoima on toiminut tässä kyllä hyvin ja tiedän mitä Filip Riska yritti, mutta pomppu ei lähtenyt ainakaan kovin korkealle. Yritti kai hypätä Glennin yli. Jasu Koho aloituksessa. Jasu ottaa kiekon, lyö sen omaan päätyyn. Vahalahti. Maalahti tulee taas Vahalahden kimppuun. Koho viivalla vastassa. Kiekko suoraan Jasulle. Jasu nostaa päätyyn. Jasu ja Koho vastakkain. Kukaan ei huoli kiekkoa. Koho sen lopulta ottaa. 4 sekuntia enää Canyonin rangaistusta pelaamatta. Mainoskatkon jälkeen takaisin Raumalle. Takaisin Raumalla, jossa numerot 3-1 ja peliaikaa 12,5 minuuttia jäljellä. Kolmannen erän alku on ollut yhtä sotkua. Saipa on yrittänyt löytää jonkinnäköistä kultajyvää, mutta sitä ei vaan ole löytynyt. Lukko on pelannut melko räkäisen kolmannen erän alun. Jotenkin peli on sopinut Lukolle, sillä kahden maalin johto se pysyy. Ja kovin hyviä paikkoja ei toistaiseksi Saipalle kyennyt luomaan. Vaikka tässä on Saipalla ollut ylivoimamahdollisuus, niin silti Sapolski on saanut olla yllättävän rauhassa. Panaa Tomi Leivo päätyyn hyvällä vauhdilla. Riikola, venäläinen, kovasti touhua venäläinen. Pienestä kulmasta lähtee Ville Hämäläisen laukaus. Leivo ottaa kiekon, mutta Saipalla taas valtava energia päällä. Kiekko venäläisellä, venäläinen suojaa vahvasti. Ja hänet pudottaa jäänpintaan Juhani Jasu, ja Jasu huitaisee kiekon pitkänä päätyyn. Se menee Bernardille, Bernard avaa nopeasti, Leivo. Jos Lukko aikoo puolustaa pelkästään tämän viimeiset 12 minuuttia, niin aika kivinen tie on edessä. Pitkä kiekko, eikä vaihtoa tietysti puolustava joukkue pääse tässä tekemään. Löytääkö Lukko vielä oman pelinsä uudelleen? Se on nyt ollut ihan kirpikona systeemillä tässä ottelun kolmannen erän alussa. Jäähyjä toisessa erässä, niitä vihellettiin tiuhaan tahtiin. Nyt on Vahalahden maalasta lähdössä kiekko päätyä kohti. Rissanen ja Canyon vastakkain aloituksessa. TPS Blues Tappara Kärpät molemmat 2-2 tilanteessa täällä. Raumalla 3-1. Saipa selvästi taka-ajajan paikalla tällä hetkellä. Se on aloittanut jonkinmoisen loppukirinsä. Se tarvitsee tietysti aika pian kavennusmaalin. Vahalahti katkaisee tämän Ryan Glennin syötön. Hyvin kuitenkin paikkaa Lauri Taipalus tilanteen. Taipaluksella kiekko. Canyon hänen kimppuunsa ja Canyon riistää kiekon Taipalukselta. Taipalus pelasti ensiksi siinä Saipan ja ennen kaikkea Ryan Glennin. Keskeltä Rissanen liikkeelle. Hän kuitenkin hyvin yksin tilanteessa. Saa kiekon päätyyn. Sinne menee Erik Riska Jaatinen. 11 minuuttia jäljellä. Vahalahden taklaus Sipiläiseen.
Link. Suutari. Kova on sähellys. Sipiläinen haluaisi rauhoittaa tämän tilanteen. Generous ei yllä kiekko. Honkaheimo junttaa ränniin. Purku onnistuu, ei juuri muuta. Linjatuomarikin hermostuu niin, että menee ahterilleen. Generous odottelee. Näin vaihtaa lukko uudet miehet. Koivisto, Nikko, Jasu tulevat jäälle. Generous. Selvä paitsio. Nikko on pari metriä paitsion puolella. Ja Turussa ihan tuttu laulu. TPS Blues 2-3, 1,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. TPS hän ei viimeiseen 7 otteluun ole 3 pisteen voittaa ottanut ja ei ota tänäänkään. Mikkolalla vaikeuksia, Koivisto, Jasu. Jasu yrittää runnoa kiekkoa pois alueelta. Tavi maalin takana, Jesse Virtanen hänen kimpussaan. Koho menee maalille. Saipala kova takaa jo päällä tällä hetkellä. Kiekko on viivalla Backmanilla. Ja Backman lähettää sinne maalille. Zapolski torjuu. Sisukas ja sitkeä on Saipa tällä hetkellä. Simon Backman. Kaksi lukomiestä hänen kimppuunsa. Piitulainen ei saa kiekkoa. Tavi menee kulmaan. Nyt lähtee Riikola hakemaan tätä irtokiekkoa. Piitulainen jättää Ville Hämäläiselle. Hämäläinen ampuu suoraan Koiviston luistimiin. 9-15 jäljellä. Lukko ei pysty omaa peliään tällä hetkellä pelaamaan. Se on Saipa, joka määrää nyt tahdin. Pystyykö se luomaan riittävän hyviä maalintekopaikkoja? Siinä on se kysymys numero 1. Ja näitä tilanteita saattaa syntyä. Nyt tulee Aaron Gagnon. Vastassa Sami Venäläinen. Markus Link liukuu rauhallisesti takapäin tilanteeseen ja ottaa kiekon. Nyt tulee yhtäkkiä elämään tähän halliinkin. Kun Tuhtituva lehtereillä raumalaiset alkavat kannustaa omia. Jerry Ahtola. Kaksi peräkkäistä ottelua. Mies on onnistunut maaliteossa ja tässä Bernardilta mallikas torjunta. Maalitekijä tänään Canyon Mikkolan syötöstä ylivoimalla 1-0. Minuutti 3 sekuntia myöhemmin Olavi Vauhkonen 1-1. Tommi Jokinen, Lauri Taipalus maalin syöttäjinä. Toisessa erässä ylivoimalla ensin Jerry Ahtola 2-1, Jesse Virtanen, Ville Vahalahti syöttäjinä. Ja vain 16 sekuntia ennen erän päättymistä maalintekijänä Joni Nikko kauden 6. maalilla. Vahalahti ja Uusikartano saivat siihen ylivoimamaaliin syöttöpisteen. 3-1 numeroissa tällä hetkellä mennään, kun 8-40 on peliaikaa jäljellä. Jaakko Rissasella kiekko. Rissanen ajautuu päätyyn, Vauhkonen väliin, Jokinen. Jokinen ei saa kunnolla kiekkoa haltuunsa, pystyy toimittamaan sen kuitenkin Rissaselle. Ja Rissanen hakee pakkia syötöllään, mutta Maalahdelle saakka kiekko ei tule. Taipalus, Sipiläinen varjostaa häntä. Taipalus odottaa aikansa, näin pääsee Saipa vaihtamaan jälleen tuoreempia miehiä sisään. Viitulainen lähtee laidalta hakemaan oikealta puolen vauhtia, vasemmalta Tavi sisään. Generous jää luistelukilpailussa kakkoseksi, syöttö poikittain, Riikola yrittää juntata kiekkoa maalille. Generous vastaa Piitulainen, Piitulainen taklaa selkäpuolelta, ei rangaistusta, kiekko on näin Simon Backmanilla. Backmanin kimpussa taas Toni Koivisto, viivalta ampuu Koho, Zapolski riittävän nopeasti, Zapolski reagoi tähän, siitä ei tule aloitusta omaan päätyyn, tosin ei lukko tullut saamaan kiekkoa ulos millään. Nyt se sieltä tulee, Jasu vetää sen Ville Hämäläisen varusteisiin kiekon. Backman, Riikolalta Ville Hämäläiselle, Jasu on edessä, Hämäläinen menee nurin siniviivan tuntumassa. Sami Venäläinen ottaa kiekon, Ville Hämäläinen, maalilla on Markku Flink, Vahalahti. 7 minuuttia 10 sekuntia jäljellä, Ryan Glenn. Rikko täydellisessä puolustussodassa tällä hetkellä. Se odottaa yhtä virhettä Saipan, tai yhtä ylihyökkäämistä Saipalta ja mahdollista läpiajoa ja lopullista ratkaisua.
mutta laajalla rintamalla Lukko ei juurikaan ole hyökännyt viimeisen 10 minuutin aikana. Glenn. Vauhti loppuu yksinkertaisesti tässä tilanteessa. Vahalahti veivaa päätyä kohti. Jokinen on vastassa. Jokinen saa kelata itselleen hiukan lisää vauhtia. Keskialueen ylitys onnistuu ja tästä tulee Lukolle jäähy. Filip Riska huitominen. 2-minuuttinen ajassa 53-32. Ja siihen ylivoimaan mennään mainoskatkon jälkeen. Takaisin Raumalle. Tappara Kärpät 3-14 peliaikaa jäljellä. Tilanne 2-2 ja Turussa Blues on käynyt hakemassa pisteet ja Blues nousee 38 pisteeseen. Pisteenpäähän Lukosta. Ja täällä ylivoima käynnistyy ihan hetken kuluttua. Ajassa 53-32. Filip Riska 2 minuutin rangaistus jäähyn syy huitominen. Oliko tässä tilanne se, että mainoskatkon päälle Saipa otti aika lisään, Tirkkonen ottaa sen. Saipalla tässä paikassa on nyt se iskumahdollisuus, kun 6,5 minuuttia on vielä jäljellä. Saipan ylivoima ei ole tänään toiminut. Minkälaisella miehityksellä Saipa hakee nyt kavennusta. Riikola ja Glenn tulevat puolustajiksi. Koho, Piitulainen, Tavi. Tässä Saipa hyökkäilee. Juhani Jasu, Ville Koho aloituksessa. Koho ottaa sitä juuri ja juuri lavan yläpuolelta mailasta kiinni. Ja se toimii. Piitulainen, Glenn. Ehdisten aloituksella jatketaan. Paikalla 3573 katsojaa. Sata katsojaa vähemmän kuin tiistai-iltana Lukko HPK-ottelussa. Se on sata vähemmän kuin Lukon yleisökeskiarvo. Ryan Glennillä hyvä paikka ampua. Laukaus epäonnistuu totaalisesti. Glenn kuittaa kuitenkin tämän virheensä. Pystyy pelaamaan vielä kiekon eteenpäin. Nyt Lukon puolustus sekoilee. Ville Koho, mikä on Kohon ratkaisu? Lihamuuri on edessä. Siitä ei kunnon ratkaisua tule. Minuutti 38 ylivoima peliä kuitenkin jäljellä. Ryan Glenn painaa kiekon Taville. Tavi jatkaa viivaan. Siitä löytyy Glenn. Koho. Koho vaikea syöttö. Ryan Glenn pystyy pitämään kiekon hyökkäysalueellaan. Ja näin pääsee Riikola nykäisemään. Mutta Lukon puolustajat kyllä taistelevat hienosti näitä blokkeja, laukauksia, niitä on nähty paljon tänä iltana. Jänion Generals, Vahalahti, Honkaheimo. Siinä Lukon alivoiman elikko. Jokinen, Rissanen, Vauhkonen, Backman, Taipalus. Tirkkonen komentaa tämän porukan jäälle tähän ylivoimaan. Jotain 1.25 jäljellä. Filip Riska istuu jäähyllä. Kiekko Simon Backmanilla. Viivan päällä touhuaa siinä Simon Backman. Jaakko Rissanen pitää kiekon edelleen itsellään. Vauhkonen maalilla.
Ja kiekko pelataan Maarille ja sitten on paikka Simon Backmanilla. Zapolski räpylä kautta kiekko päätyy. Taipalus pelaa eteenpäin. Paukkonen. Generos pelaa itsensä ulos tilanteesta. Jokinen ei tule kuitenkaan siitä maalille, vaan syöttää Rissaselle. Jokinen takaisin Rissaselle. Ei millään löydy aukkoa siitä Lukon puolustuksesta. Rissanen sitä hakee. Ja Jaakko Rissasella edelleen kiekko. Nyt pääsee Vauhkonen nykäisemään. Zapolski torjuu uudelleen kiekko Vauhkoselle. Ja kiekko on lipsahtaa siitä Vauhkosen lavasta oikeastaan maaliin, mutta se menee kuitenkin ohi. Zapolski ei oikein nähnyt sitä tilannetta. 30 sekuntia vielä ylivoimapeliä jäljellä. Uudelleen Jaakko Rissanen. Rissasen syöttö suoraan Generosin jalkaan. Vahalahti survoo kiekon eteenpäin. 4.48 peliaikaa jäljellä. 19 sekuntia enää Filip Riskan rangaistusta pelaamatta. Janne Tavi. Tavi vetää kiekon päätyyn. Viitulainen menee sinne. Tikkanen on paikalla. Ja Jasu huitoo kiekon päätyyn. Näin Saipa on hukannut tämän ylivoimamahdollisuuden. Tavi tulee vasemmalta sisään. Nyt on koholla paikka. Zapolski torjuu. Torjuu eteensä ja sen jälkeen heittäytyy rähmälle kiekon päälle ja sulkee kiekon alleen. Vasta kun rangaistus loppuu, niin Saipa saa terävyyttä omaan hyökkäykseensä. Tavi syöttää Koho täysin vapaana. Kulma on kuitenkin niin pieni, Zapolski peittää hyvin. Markku Flink jälleen aloittamaan, eli tässä kolmannessa erässä taka-ajossa nuoret Suutari ja Onni Toivanen ovat käyneet kerran, oliko se nyt kaksi jäällä. Pitkästä aikaa Lukko hyökkäykseen. Jasu maalilla, Koiviston kuljetus kuitenkin maalin taakse. Koivisto on saada kiekon itselleen uudelleen. Näin ei tapahdu, mutta Koivisto on maalilla ja hän jatkaa kiekon sisään. Jesse Virtanen vetää viivasta. Toni Koivisto on maalilla ja hän ohjaa kiekon perille saakka. Tämä ottelu on pikkuhiljaa ratkeamassa. Toni Koivisto saa vihdoin ja viimein maalin. Edellistä on kulunut kauan. Neljäs osuma vasta Toni Koivistolla ja maalin syöttäjänä on Jesse Virtanen, joka saa jo illan toisen tehopisteensä. 55-53. Pitkästä aikaa Lukko hyökkää ja verkko soi. Virtanen ja Koivisto ohjaa kiekko maaliin. 4-1. Saipan ehdoton ongelma tässä ottelussa. Se on ollut erikoistilanne pelaaminen sekä yli- että alivoimalla. Jesse Virtanen siis maalisyöttäjänä, maalitekijänä Toni Koivisto. Saipa ei anna vieläkään, ei anna periksi, vaan se runnoo kiekon maalia kohti ja jäähy on jälleen tulossa. Olipa siinä jälleen paikan tynkää. Kiinni pitäminen on tämän rangaistuksen syy. 3.37 peliaikaa jäljellä. 56-23. Jälleen on Rauman Lukon jäähyluukku auki. Jäähylle Otto Honkaheimo toisen kerran tänä iltana. Eipä menekään Honkaheimo, vaan Honkaheimo oli vaan kyselemässä, että mitä toimitsijoille kuuluu. Jaatinen sinne menee. Neljäs peräkkäinen kakkonen Lukolle. Kärkiottelu jatkoille. Tappara Kärpät 60 jälkeen 2-2 numeroissa. Jatkuuko Tapparan voittoputki?
Lukko on parannellut alivoimatilastojaan tässä ottelussa nyt Saipan kustannuksella. 3,5 minuuttia peliaikaa jäljellä, 4-1 taululla. Ryan Glenn. Simo-Pekka Riikola, Riikolalta kiekko Koholle. Monivuotinen Saipan kapteeni hakee ratkaisua, Glenn, ja näitä on nähty. 4-1 maalin tekijä, Koivisto blokkaa nyt Glennin laukauksen. Hieno on Kohon levitys Taville. Tavi tulee vauhdilla, päätyy syöttö maalille. Ahtola puolustaa siinä. Ja Ahtola paiskaa kiekon ränniin. Ryan Glenn on kuitenkin vastassa. Nostaa kiekon maalin taakse. Honkaheimo ei yllä kiekkoon. Riikola. Riikola kestää taklauksen. Ahtola taklaajana. Viivalla pelaa Piitulainen taitavasti. Minuutti 4 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Koho. Glenn odottaa kiekkoa. Ampuisi mielellään. Sen verran saa Koivisto mailaansa väliin, ettei Koho pääse ampumaan suoraan syötöstä. Tommi Jokinen. Jokisen laukauksen jälkeen syntyi Saipan avausmaali tässä ottelussa. Sen tekijänä Olavi Vaukkonen. Sen jälkeen Saipa ei ole sitten maaleilla juhlinut. Lukko on tehnyt 4 viimeistä ja Lukko on ottanut myöskin 4 viimeistä rangaistusta tässä pelissä. Jossa toisessa erässä Savilahti Nagander lensi pihalle polvitaslauksen johdosta ja polvi taklattavana oli Jesse Virtanen. Oli pahan näköinen tilanne, mutta Virtanen ei loukkaantunut ja on ottanut jo syöttöpisteenkin sen tilanteen jälkeen. Lauri Taipalus pitää kiekkoa. Minuutti 40 jäljellä. Lukko ottaa 6. peräkkäisen kotivoittonsa. Saipa ei ole missään nimessä huonoa peliä pelannut, mutta erikoistilanne pelaaminen se on koitunut sen kohtaloksi tässä ottelussa ihan kirkkaasti. Tässäkään ylivoimasta ei osumaa syntynyt. Yksi liigan illan 3 ottelusta on päättynyt ja se on päättynyt Turussa. TPS hävisi Bluesille 2-3. Espoolaisten voitto lukemat. Ja Lukko mittaa TPS:n kotivireen seuraavaksi lauantaina kello 16.00 alkava matsi. Se on Nelosen TV-ottelu. Saipala kotiottelu Tapparaa vastaan. Huomenna 4 ottelua HPK, Ässät, Jokerit, IFK, JYP, Pelikans ja Kalpa, Ilves. Onni Toivanen ottaa kiekon. Näin nelosketjun nuorukaiset saavat jääaikaa tässä viimeisen 1.5 minuutin aikana. Markku Flink menee katolleen tilanteessa. Riikola eteenpäin Maalahdelle. Saipalta isoja nimiä sivussa. Miten pitkiä sairaslomat ovat sitten, niin se on varmasti iso juttu Saipan kannalta, kun ajatellaan minkälaisia nimiä sivussa tällä hetkellä on. Lukon terveystilanne on paranemaan päin koko ajan. Nyt tulee Maalahti todella taitavasti. Tarjoilee kiekon vielä siihen maalin eteen, mutta se menee suoraan Filip Riskalle. Nikko, 3-1 maalin tekijä. Lukon pelaajat kiiruhtavat vaihtoon. Ville Hämäläinen. Kovasti on Ryan Glenn urakoinut tänään. Lukko katkaisee hänen syöttönsä. Viimeiset 20 sekuntia tästä ottelusta käynnissä. SM-liigan 27. ottelukierros. Ja Lukko kuittaa Lappeenrannan tappionsa. Silloin Saipa oli parempi 3-1. Ja viime kaudella Saipa voitti täällä molemmat ottelunsa. Nyt Lukko pistää tältä kaudelta puntit tasoihin. 4-1 kotijoukkueen voitto lukemat. Lukon vahva kotivire pysyy yllä. 6. peräkkäinen kotivoitto raumalaisille. Ja Lukko nousee 42 sarjapisteeseen, jossa odottelee Jokerit. Ilveksellä 41 pinnaa, eli Lukko nousee ainakin väliaikaisesti tässä Ilveksen ohi ja siis Jokereiden rinnalle. Raumalla 4-1 ja tähän loppuu statistiikkaa. Torjunnat tästä erästä. Sapolski 8 torjuntaa ja Bernardilla ainoastaan 2 torjuntaa.
Tappara Kärpät 23 sekuntia jatkoaikaa jäljellä ja sen jälkeen sitten voittomaali kisa edessä, jos ratkaisua ei viime sekunneilla synny. TPS hävisi kotonaan, Blues otti pisteen. Selostamon puolesta kiitokset tästä illasta ja studiosta jatketaan lähetystä. Risto Tuppa, onnittelut voitosta tietysti. Mikä on näkemyksesi pelistä? Kyllä ansaittiin voitto. Kaksi erää, niin aika selvästikin hallittiin peliä. Ja, tosin maalit tehtiin sitten siinä ylivoiman pelillä, mutta oli lukuisia maalintekopaikkoja. Ja sitten viimeisessä erässä se menee aina, että yleensä se joukkue, joka maalle tai kaadella johtaa, niin se on takaa ajettavana ja peli menee tämmöiseksi. Ehkä nuo jäähyt, turhan paljon tuli jäähyjä tuohon, mutta erittäin hyvin taisteltiin. Alivoima oli erinomaista tänään. Niin sen verran piti tosiaan nipottaa. Mistä tämä jäähyly johtui? Kyllähän niitä aika paljon tosiaan tuli. No mun mielestä oli semmosia estämisiä jäi toistenpäin viheltämättä, että saipa isot kaverit pysty noiden aloitusten jälkeen estää, että olisin kaivannut siihen, jos tuolla maali edessä oli toistenpäin niitä asioita, niin mun mielestä ei ollut siinä mielessä oikein reilua tänään. Kuinka tyytyväinen olet erikoistilanne pelaamiseen? Sitä saatiin tänään jauhaa ja 3 maalia ylivoimalla. Erittäin tyytyväinen. Yhtä tärkeä oli se erinomainen alivoimapeli ja tietenkin siellä pohjalla niin hyvä maaliva. Kiitos onnittelut pisteestä. Kiitos. Näin, Rauman Lukon päävalmentaja Risto Duffa siinä. Mitähän me emme kuule, koska Rauman pojat huutavat tuossa vieressä. Ja hyvä niin, hyvä niin. Täällä on meininkiä. Joo, meininki on. Kentälläkin oli pikkasen, mutta kyllä tuossa on ihan hurja meininki. Hurja meininki. Sieltä tulee myös ihan hyvää kuittia tänne studioon ainakin allekirjoittaneille. Vielä kun saisi kaikesta jotain selvää, niin velloket on aika huikea matsi. 4-1, täysin ansaittu voitto Lukolle. Huikea ylivoimapelaamista. Joo, kyllähän tietysti erikoispelaaminen on Lukolla tänne erittäin hyvää. Alivoima ja ylivoiman pelaaminen todella hyvää. Ja sitten tietysti täytyy lähteä siitä, että siellä on muutama nuori kaveri, minkä me nostatin esille, nimenomaan Virtanen ja Nikko. Kaksi semmoista kultakimpaletta, josta nyt kannattaa pitää kiinni ja aletaan laskemaan sitä tulevaisuutta, vaikka niiden varaan, niin tosi hyviä kavereita. Samalla Vahalahti Kanjun, tosi hyvä kaksikko, koska Kanjun alkaa pikkuhiljaa pelaa, erittäin tärkeä palanen Lukolle. Ja erittäin merkitelle pantava myös Zabolski, siis tänä päivänä pelasi erittäin hyvän pelin ja on koko ajan parantanut sitä peliä, niin tulee olemaan erittäin tärkeä lenkki Lukolle, jos kokonaisuutta kuvaillaan, niin erittäin hyvää pelaamista. Ja mikä hieno, Jesse Virtanen tänään 0-2, pahanäköinen tilanne, tuli takaisin jäälle, antoi vielä yhden syötön, jätkä kunnossa. Ja Vellu, kuten sanoit, yksi niistä pelaajista, jonka varaan Lukolla voisi olla hyvä rakentaa tulevaisuutta. Kyllä, semmoinen pelaaja, joka tosiaan niin näkee selvästi, että nauttii pelaamista, uskaltaa ottaa vastuuta ja rohkeasti pelaa vie kiekkoa ylös ja avaa peli, jos ei saa avattu, niin tuo jalalla ja tosi hyvä lisä tuohon Lukon peräpäin. Ja sitten jos katsotaan, nyt kun vielä kun Peetu on pois, niin hän niin ikään kuin ottaa ne isot saappaat jo niin tavallaan täytettäväksi. Erittäin kunhan ei äsä vie niin kuin Rantaa ja Eloa. eikä Lukolta nykyään kukaan voi ketään viedä. Ne on työnnetty täältä pois, ne pojat. Kyllähän Lukko on tunnettu siitä, ainakin tuolla Turun suunnassa on tunnettu siitä, että Lukko vie parhaat päältä. Se aika on kaukana takana, ainakin tällä hetkellä. Mut kumminkin selvästi näkee, että Lukko on... Ai siis, anteeksi, Lukko vielä parhaat. Mä luulen, että sä muistelet niin kauas. Joo, nyt on... Tilanne on kääntynyt hieman toiseen suuntaan. Velanmaksun aika kyllä. Varma. Niin, kyllä. Hei, meillä on Gagnier siellä haastattelussa. Aaron Gagnier, congratulations on the W41 hockey game. How did you see tonight's game? It was good. We've played a lot of games lately and it's nice to get off that start. I think whenever we get that first goal, we're a pretty good team and had contributions from everyone tonight. You had a solid advantage on special teams tonight. You, of course, a central figure in the power play. How happy are you with your power play tonight? Oh, when you come up with a few goals, it's good. I mean, some games when you get a lot of those chances, it's almost tougher than, just getting a couple. So you can get kind of repetitive, but we were able to score a couple and, kind of change the game there. What about your own performance then? Central figure in the power play, but then also a goal in the first. Yeah, it was nice to score a goal there, and
you know, there, a lot of the game was, you know, power play and box play, but, you know, I think when we played five on five, we played pretty well as well. You've been strong at home recently. Now, how do you carry this form over to Saturday's road game? I think it's just the same thing, getting a good start, making sure we're ready to go in the dressing room and, you know, just keep doing what we're doing. We're feeling good and we're confident, and, you know, that makes a big difference out there. Finally, it seems you promoted yourself to captain. What happened? Yeah, I didn't know I had the interview there, so all the jerseys got taken off, and they just threw me one. It turned out to be Honka Heimel, so wearing the captain for the interview here. Maybe it's going to be yours for the next game. Thanks so much. Thanks, guys. Thank you. Näin siinä Kangli ensinnäkin painotti sitä avausmaalin merkitystä, ja oli tosiaan vetänyt tuossa Honka Heimon kipparipaidan päälle. Vähän jo sovittelee isompaa viittaa. No kyllä, peli on alkanut menee siihen malliin, että ehkä voisi vielä tämä viita heittääkin, koska muutama peli sitten vielä mä ajattelin, että mahtaako tämä vahvistus ollakaan, mutta nyt näyttää siltä, että peli alkaa kulkea, ja tosiaan Vahalahti saa siihen hyvän kaverin, niin hyvältä näyttää Lukon kannalta. Ja kaiken kaikkiaan, Jyrki, lukkolaiset, tämä on oikein mukava kiekko, jota yli 3500 ihmistä on hallissa, joka on torstai-illalle aika kunnioitettava luku. Torstai-illaksi ja niin kuin sanottu, Saipa-ottelu, joka ei nyt kuitenkaan mikään varsinainen kassamagneetti. Huolimatta hyvästä menestyksestä täällä länsirannikolla. Ihan mukin menevä ilta. Kyllä. 4-1 maali. Yksi maali nähtiin vikassa erässä ja tässä tulee siis 4-1 maali. Joo, tämä taisi olla Lukon ainoa hyökkäysvirta, niin se pistää kiekko maalille. Ja siitä 4-1 taisi olla ainoa hyökkäys, kun Lukolla oli tuossa kolmannessa erässä. Kyllä Saipa painoi koko ajan, mutta ei vaan tullut palkintoa, ja palkinto tuli Koivistolle tuossa sitten, että hän ohjasi toi Virtasen veron maaliin. Näin tosiaan. Kiekko maalille ja siinä se löytää sen tiensä, vaikka se olikin yksi ainoita, ellei jopa ainut Lukon paikka tässä viimeisessä erässä, mutta maalit lasketaan 4-1 Lukko. Niin kuin tuossa toimittajamme Salminen kysyi äsken Kangnilta, Lukko, kovia kotiesityksiä. Miten tämä kannetaan sitten vierasmatseihin? Niin, nyt on paikallismatsi lauantaina Turussa. Siellä on alamaissa taapertava Tepsi, joka ei saanut jatkoa Hämeenlinnan matsille, vaan taas tuli se kuuluisa maalin tappio. Se on mielenkiintoista nähdä, pystytäänkö siellä käsittelemään sitä. Lukko nyt selvästi on jonkunnäköisessä, ei nyt ihan missään lentokelissä, mutta kuitenkin jo selvästi nousu kiidossa. Hyvä meininki täällä. Aistin joukkueesta, kun tuossa menee jatkuvasti vieressä joukkueen valmentajat sun muuta, ja junnuja oli tuossa paljon, niin vedetään yläfemmaa siinä. Ja hyvä, semmoinen jotenkin rentoutunut olollinen meininki. Nyt pelaajavertailu vielä tähän loppuun. Katsotaan meidän kundit siitä. Virtanen, Backman. Virtanen, hieno homma, ettei käynyt pahemmin siinä hänen polvelleen, ja 0+2 tehot aika voimakas ilta. Kyllä siinä kaksi erinomaista pelaajaa. Paikamallilla komeat peliaat, 2-3-12 on tosi kova luku, mutta tietysti Virtanen oli tuossa vähän aikaa pois, kun polvea tutkittiin, mutta täytyy sanoa, että tuosta nuoresta miehestä niin ei löydy tosiaan enempää sanottavaa, että tosi loistava kaveri ja erittäin hyvä peli jälleen, ja tosiaan 0+2 kertoo aika paljon kaverin tehosta. Kyllä, eikä Saipa varmasti voi olla täysin tyytymätön tähän länsirannikokiertueeseen. 3 pinnaa sieltä kuitenkin kahdesta matsista, niin vieraskiertueella 50% mahdollisista pisteistä, niin ei se huono suoritus. Ei matkamiehille. Nyt on raskas kotimatka tietysti vähän tämmöisen matsin jälkeen, mutta ohjelmasta katsonut, mikä heidän seuraava pelinsä on, mutta siitä se sitten varmaan taas jatkuu. Toi Saipa on pelannut mahtavan syksyn. Mahtavan syksyn, ja nyt meillä on Saipa päävalmentaja Pekka Tirkkonen siellä haastattelussa. Yrittämisestä ei voi Saipaa syyttää, mutta 0 pistettä, 1-4 tappio. Mistä Pekka Tirkkonen jäi mielestä tänään kiikastamaan? No kyllä Lukko oli niillä hetkillä terävämpi, kun peliä ratkaistiin. Sai toisessa erässä ylivoimaa ja käytti ne hyväkseen. Ja kolmannessa erässä vielä saatiin pienestä paikan tynkää siinä, sitten taas ylivoimalla yksi maali siihen 3-2, niin olisi voinut varmaan muuttaa vielä, mutta sitten 4-1 tuli, niin se oli se lopullinen niitti. Ja urhoollinen taistelu meiltä kuitenkin, ja mun mielestä turha panna päätä pensaaseen ja ei muuta kuin katsota eteenpäin. Se on täysin näin. Sen verran täytyy nipottaa, samaan sanoin vastustajan kollegallekin. Jäähyä, että jos sanat kummallakin puolella aika kovilla tänään. Mistä jäähylly Saipan kohdalla mielestäsi johtuu? No tietysti oli siellä osittain oikeita jäähyjä ja sitten muutamia vähän ehkä kyseenalaisiakin helppoja jäähyjä, mutta niin totta kai Lukko
Lukko oli tänään hyvällä jalalla liikkeelle ja joutti varmaan, niin kuin vähän jäätiin jälkeen tietysti tilanteessa sitä kautta rikkomaan siellä, että niin varmaan siitä johtui sitten. Se on lauantaina pelipäivä, taas saatte yhden päivän väliin ja sen jälkeen vaihteeksi kotihallissa. Miten lähdetään tästä laskeutumaan sinne? No ihan normikuviot, että tässä pienet verryttelyt pelin jälkeen ja ruokailla sitten hypätään pussiin ja ollaan johonkin aikaa myöstä kotona ja sitten huomenna kuitenkin pyritään normaali päivärytmiä pitämään yllä, että varmaan 11 maissa kokoonnutaan hallilla ja semmoinen lihashuoltopäivä siinä, että niin palautellaan ja sitten lauantaina taas Tappara kimppu, voitetaan silloin hyvä terävä aamu ja vetää siihen. Kiitos Pekka, hyvä kotimatka. Kiitos. Näin Tirkkonen, ei siinä paljon huilalla. Saipalla tulee tosiaan tässä 3 matsia 4 vuorokautta. Joo, se on tietysti, ja Saipa joutuu aika pitkiä matkoja tuossa reissailemaan vielä, kun se kysyy joukkoilta, mutta se näki tänäänkin tuossa kolmannessa erässä kumminkin, että Saipa ei luovuta ja vielä 3-1 tilanteessa painavat kuin heriläiset päälle. Siihen 3-2 niin tiedä, milloin olisi päättynyt, koska Lukko puolusti tosiaan eikä yrittänytkään pelata, että puolusti koko ajan, mutta siinä näkee kyllä, että Saipa on kyllä siis joukkue, joka taistelee loppuun asti. Taistelee sinne. Ilmeisesti myös siellä on tällaiset huoltotoimenpiteet aika kunnossa siinä. Pääpallon tosiaan sanoi, että huomenna on sitten lihashuoltopäivä ja sitten lauantaina vasta aamujäälle, joten kyllä tällaisen rytäkässä pitää pelaajan kondiksesta palautumista pitää huolta. Ja se Saipassa on ilmeisesti tehty hyvin, kun katsoo millä jalalla he oli tänäänkin liikenteessä. Sitten 2 muuta ottelua tänään Turussa. Jo viime aikoina perinteiseksi jollain tavalla muodostunut Jyrki keikautus siellä TPS ensin johtoon, niin TPS johtoon siellä, meillä on kuvanauhaa sieltä Laakson rankkarilla 2-1 johto. Tästä tilanteesta tulee rankkari. Joo. Sitten kädet ristiin ja Laaksoa siinä. No, oliko rankkari arvoinen? Hei? No vähän kyseenalainen on mun mielestä, niin kyllä ei selvästi läpi ole missään vaiheessa. Kyllä niin tänä vuonna on aika hepposin perustein kyllä vihelelty. Kyllä. Mutta tässä nähdään taas kuvaa siitä, kun katsokaapa tuonne katsomon penkkeihin samalla, kun Laaksonen tekee upean maalin. Se ei kyllä... Surullista. Se on kyllä surullista. Kyllä tähän nyt joku muutos pitää saada, niin upea seura TPS on, että lauantaina paikalliskamppailu TPS Rauman Lukko Joo, mäkin menen katsomaan. Kyllä. Joo, mennään sinne Toivotaan tosiaan, että siellä lauantaina jonkunnäköinen uusi nousu tähän kauteen lähtisi. Tähän perään tulee sitten plussin voittomaali. Voittomaalin tekijänä Tomi Sallinen. Sillä tavalla. Niin. Ei mitään plussa pois. Plus elää uutta tulemista monellakin tapaa, ainakin urheilullisella puolella. Ja jätkät selkeästi nauttii pelaamisesta siellä. Mutta tämä on jotenkin kuva koko TPS:n tämänhetkisestä tilanteesta. Kyllä, joo, mustat paidat sopii kyllä hyvin. Niin. Mitä sanoo iso musta tähän? No ei, me oikeastaan mitä se on. Pohjan kautta sitä ylös lähdetään. Et kyllä mä uskon, että sieltä Tepsi vielä nousee, mutta kiire tulee. Niin kuinka kauan siellä pohjalla voi olla? Kyllähän pohjakosketus joskus aina otetaan, mutta se alkaa pikkuhiljaa niin kuin jämähtämään siihen niin kutsutut sementtikengät. No kyllä siinä niin kuin kiire alkaa olla ja tietysti TPS:n joukkojen kokonaisuudessa tänä päivänä niin kumminkin on näiden ulkomaalaisten varassa, että meillä ei siellä nyt kumminkin oikein kotimaisia johtavia pelaajia ole, ja varsinkin se peräpää Seikon ja Morrison jälkeen nyt siinä tuli Jurtsinaan lisäksi, niin ehkä sen tuo lisää jämäkkyyttä siihen puolustukseen, mutta kumminkin niin kyllä siellä niin liian kanssa on kavereita, kun on miinusmerkkisiä ollut tämä koko kauden, niin pitäisi omakin poja kyllä alkaa vähän pelaa. Niin, Jyrki, sulla on 15 vuotta takana. Mm-hmm. Menestyksekästä TPS-johtamista ja teitte asioita silloin paljon oikein. Niin mikä nyt on sun analyysi siitä, sinulta jos joltain se oikea analyysi löytyy, niin miten tähän tilanteeseen ollaan tultu? TPS iso seura, teitte isoa taloudellista tulostakin silloin aikoinaan, sekä urheilullista tulosta, mökki oli täynnä, niin paljon kuin siinä nyt ikinä mahtukaan. Sen, häkki, niin kuin Turussa sanotaan. Niin, häkki sanotaan siellä ja täällä sanotaan sitten Kivikylän areena. Mutta niin mikä sun tästä analyysi on? Miten tähän tilanteeseen ollaan ajauduttu sillä 10 viimeiseen vuoteen, niin Tepsillä yksi mestaruus ja oikeastaan kaikki muut vuodet enemmän tai vähemmän rämpimistä? Tietysti me ollaan aika kaukana Tepsistä nykyään ja ollut jo pitkään muutettuani Raumalle, mutta se tietysti aika paljon yhteyksiä on Turkuun edelleen ja viestejä tulee. Siellä mun mielestäni kovimmat ottelut
ehkä käydään jossain muualla kuin kentällä tällä hetkellä. Eli onko siellä sitten taustoissa jotain semmoista, että siellä ei välttämättä se yhteen hiileen puhaltaminen ole ihan parhaimmillaan tällä. Mitä te teette? Mennään posin kautta, jos tämä nyt joku turkulainen jääkiekko johtaja tai ihminen katsoo. Niin mitä te teette silloin teidän aikana 89-luvulla? Mitkä asiat oli niitä kantavia asioita, joilla TPS nousi siihen kukoistukseen? Kyllä se oli tepsiläisyys ja se oli niin kuin yhteinen perhe, minkä eteen tehtiin töitä. Ei sieltä kukaan halunnut itselleen mitään erityisiä tipsejä, napsia, vaan se oli yhdessä tekemistä ja yhdessä voitettiin. Ja joskus vähän hävittiin, mutta aika harvoin kuitenkin, se täytyy sanoa tässä. Se, meillä oli voimakas semmoinen yhdessä tekemisen halu ja tarve ja se tuotti tulosta. Se tuotti taloudellista tulosta ja se tuotti urheilullista tulosta. Ja kyllä se on täysin mahdollista vielä tänä päivänäkin Turussa, mutta nyt vaan pitäisi kaivaa jostain se vanha tepsiläisyys esiin. Se on oikein hyvin sanottu. Ei näin nuorella pojalla ei oikeastaan mitään lisättävää, kun sitä 2,5 vuotta saanut vierestä seurata. Vellu Ketola, mites Porissa? Siellä on moni asia muuttunut paremmaksi ja paremmaksi ja yhä paremmaksi. Toki nyt joukkue rämpii, mutta se lienee väliaikaisesti. Kyllä niin taloudellisesti ollaan mennyt paljon monessakin asiassa niin eteenpäin ja nyt pystytään jo joukkueeseen panostamaan ja ollaan panostettu melkoisestikin joukkueeseen ja totta kai tulee hyviä kausia, tulee huonoja kausia. Enkä mä sanoisi tästäkään kaudesta mitenkään huono tulee, koska mä tiedän sen, että sieltä varmasti noustaa ja siellä on materiaali sitä luokkaa, että sillä pitää pärjätä paremmin, mitä nyt tällä hetkellä ollaan, mutta sitä vaan tulee noita jaksoja ja se vaan täytyy pelaajien niin kuin uskoa. Ja tietysti en usko mihinkään tämmöisen samanlaisen nousuun, mitä viime vuonna oli, että se oli ihan ainutkertainen, ainutlaatuinen, mutta kyllä niin kuin meilläkin Porissa ollaan niin kuin menty eteenpäin ja se on sillä tavalla varmalla pohjalla, ettei se ole ihan yhdestä kaudesta kiinni, koska kumminkin viime kautenakin, kun ennen kuin tämä mahtava nousu alkoi, niin oli tietysti vaihe, jossa piti myyrä ykköspelaaja, jotta saatiin siitä tili kotiin ja kuviteltiin, että lähdettiin niin kuin paikkaamaan sitä taloutta, mutta samalla paikattiin sitä urheilullistakin puolta, että yhtäkkiä se vastuu otettiin siellä niille pelaajille, jotka saivat parempaa ruutua ja enemmän peliaikaa ja ottivat vastuun, että kyllä tietysti pelaajakin täytyy aina lähteä siitä, että se he pitää myös kantaa se vastuu myös huonoina aikoina ja tietysti mainillaan puristamalla ja sillä tavalla niin sitä painetta lisää ottamalla, niin tämä on iloinen asia ja sitä kautta tämä homma pitää lähteä, että se on ihan turha niin sillä tavalla murjuttaa ja puristaa sitä mailaa. Et totta kai Porikin on vaikea paikka, siellähän kyllä sitten aletaan jossakin vaiheessa jo kannustaa eri tavalla siihen peliin. Et sekin on tietysti. Mutta sekin on välittämistä. Sekin se on välittämistä. Sekin ja on välittämistä. Vaikka niin se tulee välillä negaation kautta, mutta sielläkin on voidaan puhua S-perheestä ja se kantaa kyllä pitkälle. Nyt meillä on kooste valmiina kahdesta joukkueesta, jolla on todella kova lento päällä. Tappara Kärpät, olkaa hyvät. Kolmannen erän ensimmäinen 10-minuuttinen Hakametsässä menee odottelevissa merkeissä. 12 minuutin käynnistyessä Kärpät iskee ottelun tasoihin. Juha-Matti Aaltonen ampuu ensin napakasti ylärimaan. Kiekko päätyy kuitenkin Ivan Humlin kääntölämärin ja Pasi Puistolan polvisuojan kautta takaisin Aaltoselle. Seuraava yritys jäitä pitkin ohittaa Metsolan ja peli on tasalukemissa 2-2. Tappara on lähellä johtoa, kun 11 maalin Pekka Jormakka nousee vahvalla suojauksella ohi kärppäpuolustuksen. Viimeinen silaus jää tällä kertaa puuttumaan ja Jussi Rynnäs sulkee kiekon. Varsinainen peliaika ei riitä tuomaan ratkaisua ja sitä siirrytään hakemaan jatkoajalta. Lähimmäs ratkaisua pääsee Tappara ja Olli Palola. Huikean yksilösuorituksen jälkeen kultakypärä ei kuitenkaan pysty ohittamaan viimeistä lukkoa kärppä maalivahti Rynnästä. Jatkoaika päätyy pienimuotoiseen nahinaan. Pääosissa Ben Maxwell sekä Markus Kankaan perä. Nämä herrat sekä samassa ajassa käytösrangaistuksen nappaama Juha-Matti Aaltonen päättävät iltapuhteensa ennen voittolaukauskilpailua. Voittolaukauskilpailun aloittaa, yllätys yllätys, Joonas Donskoi. 15 rankkarimaalia tällä kaudella taituroinut Donskoi ei kuitenkaan tällä kertaa onnistu. Tapparakaan ei maala omista yrityksistään, mutta Joonas Kemppaisen ja Mika Pyörälän onnistuessa Kärpät nappaa kärkikamppailusta 2 pistettä sekä katkaisee samalla Tapparan 5 ottelun mittaisen voittoputken. Näin Kärpät siellä kärkikamppailussa tiukassa sellaisessa voittomaalikilpailun jälkeen voitto. Ei kuitenkaan Donskoi tällä kertaa, mutta muun muassa Pyörällä siellä onnistui
Tapparan putki katki ja näin Kärpät teki myös sen selväksi, että meidän putkeamme ette tällä kaudella riko. Joo, Kärpillä varmaan helpotti vähän se 17 ottelun putken jälkeen, kun tuli se yksi, ei voi sanoa kaivattu tappio, mutta varmaan ne paineet kasvoi aina voittotilin kasvaessa. Et nyt on taas helppo ruveta rakentamaan uutta putkea. Kyllä, mutta sanoisin, että tämäkin peli nyt todistaa sen, kun tässä nyt ollaan aika voimakkaasti jo jaettu noita kultaisia mitareja tuonne Ouluun. Ja mä sanoisin näin, että tämäkin peli jo pelkästään osoittaa sitä, että ei nyt kannata vielä sinne jakaa. Että odotetaan nyt ihan sen keväisen ja aletaan sitten katsoa, että kenelle Kärpät pelaa loistavasti. Ja hienoa jääkiekkoa, ei siinä ole mitään. Heillä on erittäin tasaisuus roosteri, että sillä onkin varmasti mukava pelatakin, mutta kumminkin keväällä ne pelit on taas kumminkin ihan eri asia ja ihan erilaisia pelejä. Et ei nyt vielä jaeta näitä kultaisia mitään. Juha ei vielä varaa toria. Niin, ettei varaa Porista vielä toria. Niin, eikä sitten pöllis no, sinne Olli Lindholmia laulamaan mestaruusjuhlia. Kyllä, kyllä, mutta joka tapauksessa niin meillä on vielä tasokkaita joukkuita keväällä tulossa. Tässä on yksi tasokas joukkue, tämä Tappara, joka tulee olemaan keväällä tosi vaikea voittaa. Ja aina joka kausi tulee joku joukkue puskista yllättävän pitkälle. Se voi olla vaikka Lukko tänä vuonna. Ainekset on olemassa. Ainekset on olemassa. Joukkue on sellainen, kun tuolta nyt tulee sairastupa vähän tyhjenee ja näin poispäin. Joo, siellä on kovia kavereita tulossa tuohon Lukon porukkaan kyllä. Kyllähän tuo Jässien viimevuotinen temppu osoittaa kyllä sen, että kuka vaan voi tässä sarjassa nykyään voittaa. Mä muistan, joskus ihmettelimme täällä Suomessa, miten Ruotsissa kahdeksikko saattoi tulla mestariksi, kyllä, niin kuin HV joskus teki sen tempun. Ja täällä oli aika helppo, onneksi silloin ei ollut vielä pitkää vetoa, koska oli erittäin helppo sanoa, että okei, HIFK, Tepsi, Jässätkin, Jokerit. Että ne ykköset oli helppo sinne sijoittaa. Nykyään ei pysty yhdestäkään pelistä sanomaan etu. Silloin voi sanoa, että sarja on rakennettu aika upealla tavalla, jos kuka tahansa voi voittaa kenet kyllä tahansa, koska tahansa. Kyllä. Se on urheilusuolasta, ei voi käsikirjoittaa. Tässä tämän illan tulokset. Kärpät siis kärkikamppailussa, voitto laukauskilpailussa. Pinnat sieltä Ouluun ja sitten TPS Blues. Blues elää uutta syksyä, uutta tulemista ja nousee sieltä pikkuhiljaa. Ja Lukko sitten kova kotivoitto tänään 4-1 Saipasta. Tässä sarjataulukko. Lukko, hei, sinne siellä 7 ja katsokaa Blues. Blues veti todella synkkää sarjaa. Nyt jo siellä 9. Yhden voiton päässä enää Ilveksestä ja sitten murheenkryyni TPS ja siellä. Niin Lukkohan yhdellä voitolla voi heijaa olla tuolla kotiavausjoukkueiden joukossa. Kyllä. Huomenna sitten hyvät katsoja. Ruutu.fi otteluissa HPK Ässät, JYP, Pelikans, Kalpa, Ilves. Sitten nelonen proon päämatch. Jokerit IFK taitaa olla, muistaakseni niille vähän väärässä ole, niin viimeinen Jokerien isännöimä paikallismatsi ainakaan vähän aikaa ennen kuin Jokerit lähtee sitten KHL. Niin talvilla klassikko on viimeinen, missä kumman kotiottelu. Eikö se Jokerit ole? En ole ihan varma kumman on. Joka tapauksessa ilmeisesti viimeinen matsi ainakin vähän aikaa tuolla Hartola-areenalla. Ja siellä tosiaan on mielenkiintoisia vieraita. Siellä Jari Kurri vieraana ja sitten on myös Jussi Salonoja. Ja Tikin sanoin, tulee mielenkiintoista, että mitä Salonoja sanoi ensinnäkin tästä KHL-asiasta, josta varmasti kysytään, koska Bluesinhan sinne piti lähteä. Ja mitä on tapahtumassa sitten Bluesin taustoilla? Onko tapahtumassa jotain? Onko nykyinen halliomistaja ja hallin toimitusjohtaja Baron Arjen toimitus Jussi Salonoja kenties tulossa mukaan kaiken näköistä huhua on? Minun on turha lähteä sitä tässä puimaan tai sen enempää kommentoimaan. Sen kuulette hyvät katsojat huomenna. Kiitoksia Vellu Ketola, kiitoksia Jyrki Santala. Aivan mieletöntä olla teidän kanssa studiossa kuulemassa vanhempia valtiomiehiä teidän kokemuksella. Otan opikseni niin paljon kuin pystyn tästä imemään. Ja eikä tässä voi hirveästi valittaa. Täällä saa syödä makkaraa, juoda kahvia ja katsoa lätkää. Ja sitä saa vielä palkkaa, että tehkää perässä.
Menossa mukana. Vivus.fi. Rahaa oikealla hetkellä. HK. 100 vuotta suomalaisten suosikkeja. Veho. Nauti matkasta.